Maamme on rakennettu sinnikkyydellä, taidolla ja kovalla työnteolla. Työtä tehdään, työtä tarjotaan. Koulutetaan ja kouluttaudutaan. Perinteisten töiden rinnalle tarvitaan uudenlaisia taitoja, työkaluja ja tekijöitä. Työelämän ja osaamistarpeiden muuttuessa työmarkkinoilla on yhä enemmän kohtaantohaasteita. Näitä ovat osaajapula, työvoiman ylitarjonta sekä kohtaanto-ongelma, jolloin työvoiman saatavuudesta huolimatta työnantajat kokevat rekrytointivaikeuksia. Kohtaantohaasteiden taustalla on monia syitä, kuten alueiden ja eri alojen veto- ja pitovoimat, osaamisen osuvuus, rekrytointikäytännöt, työelämän murros. Kohtaantoon liittyvät haasteet vaihtelevat alueittain ja aloittain, mutta ne vaikuttavat koko yhteiskuntaan ja meihin kaikkiin. Kohtaantotieto ja parhaat käytännöt tulee saada yhteiseen käyttöön. Tulevaisuuden työmarkkinat on koordinaatiohanke, joka auttaa toimijoita löytämään toisensa, sillä ratkaisut kohtaantohaasteisiin piilevät yhteistyössä. Tulevaisuuden työmarkkinat on koolle kutsuja, joka tarjoaa työllisyyden parissa toimiville organisaatioille ja asiantuntijoille tilan yhteistyölle ja vuoropuhelulle. Tule mukaan. Avaimia kohtaannon kehittämiseen. Oikein hyvää kevätpäivää kaikille. Mun nimi on Jesse Kamras ja haluan toivottaa sinut lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan Konkarit työnhaussa. Suoraa lähetystä täältä Helsingin Käpylästä. Mitä tapahtuu työnhaussa, kun ikä alkaa vitosella? Entä miltä yli 50-vuotiaiden konkareiden työnhaku ja työllistyminen näyttää tällä hetkellä? Nämä ovat tämän ohjelman polttavia kysymyksiä, joihin pureudumme ihan kohta meidän asiantuntijoidemme kanssa. Lähetyksemme tavoitteena on siis tuoda esille niin haasteita, mutta tietysti myös ratkaisuja yli 50-vuotiaiden työllistymiseen. Kuten tiedämme, niin työmarkkinatilanne on tällä hetkellä erittäin haastava. Samaan aikaan puhutaan siitä, että työttömyys kasvaa ja samaan aikaan puhutaan myös työvoimapulasta. Miksi työpaikat ja työntekijät eivät kohtaa? Miten työvoima riittää tulevaisuudessa? Ja päivän teema on, miten tämä kaikki näyttäytyy konkareiden eli yli 50-vuotiaiden näkökulmasta. Tämä lähetys on jaettu 3 eri osuuteen. Ensimmäisen keskustelun näkökulma on konkareiden yli 50-vuotiaiden näkökulma. Sen jälkeen otetaan tarkasteluun työnantajan näkökulma. Ja lopuksi vielä katse sitten tulevaan ja tulevaisuuteen ja tuodaan pöytään kehitysideoita. Ja tätä kaikkea täällä on tänään kanssani pureskelemassa arvovaltainen paneeli. Meillä on mukana Paija HR:n toimitusjohtaja ja uravalmentaja Pia Klemetti. Tervetuloa. Kalajoen kaupungilta Duuniportti-hankkeen projektipäällikkö Jaakko Kilpeläinen. Moi. Ammattiliitto Proosta johtaja Minea Pyykönen. Tervehdys sekä uravalmentaja, kirjailija ja yrittäjä Jari Saarenpää. Tervetuloa teille kaikille. Kiitos. Niin, tuossa mainitsin jo tämän termin konkari, eli brändätty yli 50-vuotiaat konkareiksi. Miltä tämä kuulostaa teidän korviin, tällainen termi, Pia? Joo, noin reilu 3 vuotta sitten itse asiassa mä ärsyynnyin suunnattomasti siitä, kun hallituksen esityksessä käytettiin sanaa ikääntynyt. Musta se oli ihan kauheata. Mä olin juuri täyttämässä 55 vuotta silloin ja koin, että en ollut ikääntynyt. Konkarit on huomattavasti parempi, neutraalimpi termi. Itse pidän myöskin, kun puhutaan kokeneista ammattilaisista. Mutta tänään se on konkarit. Konkarit. Jari. Mä voisin jatkaa tuohon. Tässä on mun mielestä jopa positiivinen lataus tässä sanassa. Ihan ehdottomasti hyvä sana tähän. Mitäs Pia ja Jaakko? No ajattelen, että konkari viittaa semmoiseen osaavaan ja kokeneeseen ihmiseen ja tietysti tällainen asiantuntijatyötä kun tekee, niin siinä on ehkä hyvä pystyä mielessä, että on paljon mitä ei tiedä. Eli hyvä termi, mutta vähän kuitenkin pidetään mielessä, että ei ala leijumaan. Ei ala ihan leijumaan, joo. Mä oikeastaan niin toistan tätä samaa, että mun mielestä se on paras tähän astisesta, eli kun kirjoittaa, miettii, että okei, millä tavalla niin tähän kohderyhmään viittaa, kun kirjoittaa LinkedIn-postauksia tai viestintää ylisummaankin, niin konkari on ehkä se josta löytyy sekä se ikääntymiseen liittyvä elementti, mutta se on niin kuin nimenomaan arvostava tapa sanoa se asia. Eli sillä on merkitystä, millaisia sanoja me käytämme. Ehdottomasti, kyllä. Ja se niin kuin me ehkä itse luodaan myöskin, puhutaan erilaisilla sanoilla, me luodaan myöskin sellaisia tiettyjä oletuksia ihmisistä, että jos puhutaan
vaikka termillä ikääntynyt, niin sit siihen helposti saattaa liittää sit erilaisia vaikka sairauksia siihen samaan yhteyteen ja se on musta väärin. Aivan. No kuinka moni teistä kuvailee itsensä nyt sitten konkariksi? Mites Jari? Kyllä ehdottomasti konkari, 55 on ikää ja olen ylpeä siitä, että näin paljon on 30 vuotta työelämäkokemusta ja pystyn sitten auttaa sillä osaamisella paljon ihmisiä. Ehdottomasti olen ylpeä. Ylpeä konkari. Joo. Pia. Joo, kyllä ehdottomasti siihen, mielellään kuuluu siihen kategoriaan. Kyllä toistan taas tässä että olen ylpeästi konkari. Ja se tuo sitä kuitenkin niitä hyviä ominaisuuksia, mitä nyt liitetään konkareihin. Että on kokemusta, on näkemystä, on rauhallisuutta, mitä konkari pystyy tuomaan työyhteisöön. Minä. Joo, ylpeä 58-vuotias konkari. Ja tuntuu oikeastaan siltä, että tällä hetkellä on, niin kuin, saa laittaa kaiken sen osaamisen peliin, mitä on tässä työura-aikana kertynyt ja opiskeluaikana kertynyt. Tämä on oikeastaan ihan mahtavaa aikaa työelämässä. No niin, tässä itse joutuu pari vuotta odottaa, että saa tämän hienon tittelin sitten, mutta... Tervetuloa joukkoon sitten aikanaan. Mä vielä lisään tähän semmoisen näkökulman, että nyt kun tarkastelee itse vaikka 20 vuotta nuorempia työelämässä olevia, niin toteaa vain, että oi, kun pystynkin tekemään rauhallisesti tuon saman asian tänä päivänä ilman turhaa hötkyilyä. Tämä ei ole mitenkään pois siltä 20 vuotta nuoremmalta. Jokainen vaan käy läpi nämä omalla iällään ja näin. No, mikä on tällainen kenties oudoin myytti tai asia, johon olet omassa arjessasi työelämässä kohdannut liittyen sitten 50-siin, yli 50-siin? Ja. No ehkä semmoinen kommentti, että juttelin kerran yhden nuoren toimitusjohtajan kanssa tästä aiheesta silloin varmaan reilu 3 vuotta sitten. Me kysyin, että mikä on syynä, että miksi 50 ei palkata. Niin hän sanoi semmoisen ehkä vähän hassulta kuulostavan syyn, että joku voi pelätä, että se tulee ja vie mun työn. Se tulee ja tekee sen työn paremmin ja se on jotenkin uhka mulle, vaikka nuorelle johtajalle sitten, että siihen tulee kokeneempi ihminen alaiseksi. Jännä kulma, Jari. Teen tällä hetkellä paljon uravalmennuksia johtuen paljon tietenkin tästä taloustilanteesta, mikä on, niin semmoinen tulee vastaan aika usein, että epäillään, että onko enää konkari motivoitunut tai innostunut tekemisestä, joka minusta on käsittämätön myytti. Toivottavasti saadaan tänään purettua tämä myytti ainakin tässä pois. Myytin murteet täällä paikalla. Onko jotain otuksia? Varmaan tuo motivaatiokysymys on niin kuin yksi semmoinen, mikä nousee tosiaan aika usein, että heti kun ikä alkaa vitosella, että jaksaakohan se nyt enää ja tuleekohan se nyt vain jäähdyttelemään tai siis tämän tyyppisiä kommentteja, mitkä on kyllä tällainen nyt kun itsekin sitä ikää edustaa, niin tavallaan aika huvittavia. Niinpä. Tässä Jaakko. Mä ehkä nostaisin myöskin tämän, että se työkunto, että niin kun ainakin omasta näkövinkkelistä kun katsoo, niin tällä hetkellä mulla on enemmän aikaa itselleni pitää itsestäni enemmän huolta sekä nukkua paremmin, että myöskin sitten liikkua paremmin. Että tuossa haastattelin yhtä konkariosaajaa, olisiko ollut noin vuosi sitten, niin kysyin, että no mitäs päivä on lähtenyt liikkeelle. Hän sanoi, että hän tuli just 20 kilometrin hiihtolenkiltä. Okei, ei ole kunnosta kiinni kaverilla. Eli niin kuin omalla tavallaan tämä konnotaatio siitä, että olisi jotenkin niin kuin huonokuntoinen, heikko, niin ei pidä paikkaansa. Niinpä. Niin, jos muistelee niitä omia ruuhkavuosia ja parikymppisenä siinä 30 korvilla, niin se on nyt ehkä ihan pirtein ollut aina siellä työpaikalla. Kertoisitteko vielä, ennen kuin sukelletaan sit syvemmälle näihin päivän teemoihin, ehkä jonkun oman uraan liittyen merkittävän tai mieleen jääneen tapahtuman ihan viime vuosilta? Kuka haluaa aloittaa? Minä. No oikeastaan mä olin 50, kun mä siirryin tähän nykyiseen työpaikkaan, eli reilu 7 vuotta sitten ja mulle tuli jotenkin semmoinen mieletön aha-elämys, että mä oon juuri niin kuin oikeassa paikassa tekemässä sitä, mitä mä teen. Ja mä saan todellakin kaiken sen osaamisen, mitä mä oon kerryttänyt, niin käyttää. Ja mulla oli onni saada hyvä esihenkilö. Hän antoi myöskin päästää mulla semmoisen luovuuden sit valloilleen, että se on tuottanut paljon tulosta ihan palkintoja myöten. Että. Mistä se oivallus syntyi?
se oikeastaan lähti liikkeelle siitä, että siihen saakka musta tuntui, että mulla oli niin kuin oma luovuus oli ihan semmoista pienen purkkien niin kuin sullottu ja sitä ei oikein ollutkaan. Ja sitten kun mä sain sellaisen esihenkilön, joka luotti muhun ja niin kuin antoi mun näyttää kynten ja antoi mun tuoda niin kuin rauhassa ideoita myöskin sieltä työpaikan ulkopuolelta. Hän sanoi, että tarkastele kriittisesti ja katso ja tuo uusia juttuja. Ja sitten kun se pääsi valloille, niin se oli ihan semmoinen valtaisa jotenkin hyvä bugi. Oliko esihenkilö konkari? Oli, kyllä, joo. Luki hienosti. Terveisiä vaan Jormalle. Luki hienosti tilanne. Mitä heiltä nyt seuraavaksi? Joo. No, ehkä mä tuossa niin vähän Minean ajatusta myöskin peesailen, että mulla on työhistoriassa tosiaan, että aikanaan olin Nokialla töissä ihan hyvän pätkän. Ja sitten sieltä niin kuin sitten sain tilaisuuden siirtyä toisiin tehtäviin, niin kuin monet meistä siinä hetkessä, niin sitten siirryn, sanotaan näin, että huomattavasti pienempään yritykseen, niin silloin niin kuin omalla tavallaan konkretisoitu se, että miten paljon on sitä osaamista, miten monen asian pystyy tarttumaan. Eli käytännössä se, että konkarina pystyy myöskin menemään aika pieneen organisaatioon saamaan todella nopeasti merkittäviä tuloksia aikaan ihan sillä, että sulla on monesta asiasta kokemusta, näkemystä, sä oot ollut monessa paikassa jo aikaisemmin töissä. Ja se on ihan selkeä vahvuus siinä kohtaa. Niin, se voi olla haastavaa asettua itsensä ulkopuolella nähdä, mikä se kaikki osaaminen oikeasti on kertynyt vuosien saatossa. Joo. No voisin varmaan vähän samaa tematiikkaa mennään, mutta mä sanoin aina, että musta ei tule ikinä yrittäjää. Perheessä oli jo yksi ja mä totesin, että se riittää, kun on yksi per perhe. Siitä on riskikertoimet kohdillaan, mutta 48-vuotiaaksi tai 48-vuotiaana sit mä jotenkin tulin sellaiseen kypsyttelyvaiheeseen sen asian kanssa. Ja sitten oli sellainen olo, että ehkä juuri tämä, että mitä kaikkea sitä on kerinnyt jotenkin tehdä ja osaamisreppuun niin kuin kasata, niin siinä vaiheessa sitten mä totesin, että nyt aika on kypsä ja mä olen valmis. Niin se oli ehkä semmoinen iso juttu sitten. Eikä ole kaduttanut? Ei ole kaduttanut. Ja hei, sitten siihen vielä liittyen sellainen, niin kuin, siinähän liittyy ihan valtava sellainen niin kuin hallinnan tunne tietyllä lailla, että kuka ikään kuin vie sitä sinun uraasi ja ammattitaitoa eteenpäin. Ja varmasti Jarikin näkee sitä siellä uravalmennuksissakin tällä hetkellä. Sehän on yksi semmoinen todella merkittävä asia, että jos se hallinnan tunne häviää, niin se voi olla tosi iso juttu. Kyllä, totta. No mulla tulee esimerkkinä mieleen, joku saattaa muistaa muutaman vuoden takaa pyöri telkkarissa sellainen mainos, missä juuri ajokortin saanut nuori oli viemässä mummoa kauppaan, isoäitiään kauppaan. Kauppakassia tultiin, mutta ei saatu sitten tämä nuori ja saanut sitä auton takakoppia auki. Olikohan Saappi 96, mutta se mummon auto siinä käytössä. Mummo potkasi siihen takapuskuriin tiettyyn kohtaan ja luukku aukesi. Mulla on vähän samanlainen fiilis tänä päivänä niin kuin omassa duunissani. Eli mä elän elämääni, kun mä oon yrittäjä. Niin jos mä sanon tänään duuni, niin huomenna saatan sanoa mun elämä. Eli mä potkin niihin takapuskureihin sopivasti. Autan ihmisiä eteenpäin. Kuulostaa hyvältä. Hyvä, konkarit. Lähdetään liikkeelle tarkemmin meidän päivän teemoihin ja tosiaan meidän konkareille täällä studiossa voit lähettää myös kysymyksiä. Poimitaan niitä sitten mukaan tässä sopivissa kohdissa. Eli lähetyksen ajan käytössäsi on tuollainen chat-työkalu, jota sitten kautta voit näppärästi kirjoittaa kommentteja tai kysymyksiä ihan milloin vaan ja poimitaan niitä sitten mukaan. Mutta hyvät konkarit, sukelletaan sitten syvemmälle ja katsotaan vähän isoa kuvaa ensimmäiseksi, missä mennään. Eli poimitaan mukaan tällainen tilasto, jonka kohta näemme. Otetaan kuva siitä, miltä tilanne on näyttänyt Suomessa ja naapurimaissamme, kun katsotaan vähän pidemmällä tähtäimellä. Eli Suomessa yli 55-vuotiaiden työllisyys on parantunut huomattavasti viimeisen 10 vuoden aikana, mutta jäämme kuitenkin yhä naapurimaistamme. Tuossa on Ruotsia ja Viroa ja Tanskaa ja nähdään kehitys tosiaan vuonna 2014. Ruotsi lähti jo aika korkealta, Viro 64 pinnaa ja Suomi siellä alle 60 pinnaa, mutta nyt jo hienosti yli 72 pinnaa. Eli jotain kuitenkin on tehty oikein viimeisten 10 vuoden aikana Suomessa, kun luvut näyttää tällä hetkellä tältä. Mitä ajatuksia Jaakko herättää?
No, sanotaan näin, että kehitys on hirveän positiivista, mutta sitten taas yhden toisen tilaston mukaan, niin oliko 60% eläkkeelle siirtyvistä siirtyy niin sanotusti täysin palvelena eläkkeelle alimmassa eläkeiässä, eli siellä jää melkoinen sanotaan työvoimareservi käyttämättä tällä hetkellä Suomessa, ja se mitä nyt on tiedotusvälineitä, kun seuraa päivittäin, niin jotenkin mulla on semmoinen mielikuva vähän, että meillä ei ole oikeastaan varaa siihen. Eli niin kuin alku on hyvä. Tarvitaan vielä paljon lisää siihen. Näettekö tuossa loikassa 59 pinnaa ja nyt 72, niin mitä siellä on tapahtunut, että jopa tämä kehitys on niin siis saatu aikaan? Sitä minä tuossa ainakin näin diplomi-insinöörin koulutuksella katson, sehän on merkittävä asia tässä. Että me voidaan aina vertailla vaikka Ruotsia, tuntuu, että Ruotsi on aina vähän liitte Petre meihin nähden. Euroviisukin niillä on niin, aika katsotaan hyvä nyt, miten tänä vuonna käy Euroviisuissa, mutta kyllä mä kiinnittäisin huomiota tuohon, toi on merkittävä niin kuin kasvu, mitä Suomessa on tapahtunut. Että eihän nämä muut maat pääse samaan kuitenkaan tuossa. No, Tanska on käytännössä aika ehkä huudeilla Suomen kanssa siinä kehityksessä. Aivan. Jotenkin mä ajattelen myöskin sitä, että tavallaan se pakko on hyvä motivaattori. Että kyllähän meidän niin kuin, tavallaan se, miten meidän ikärakenne tällä hetkellä on, niin pakottaa myös siihen, että yrityksiä niin kuin, jotenkin on motivaatio olla kiinnostunut niin kuin kaikista ikäryhmistä ja kaikesta osaamisesta ja näin, että ehkä sekin on niin kuin yksi tekijä, että työmarkkinasta kuitenkin poistuukin ihmisiä, että sitten ketä siellä on, niin toki siellä on paljon osaamista, mitä kannattaa hyödyntää. Mitäs minä on tällaiset prosenttiluvut? No, viime syksynähän me kuultiin vähän parempia uutisia siitä, että erityisesti yli 50 naisten tilanne on vähän parantunut. Ja kyllä mä haluaisin väittää suurella sydämellä sen, että meitä on aika monta nyt tuolla linkkarissakin, kun puhuu tämän asian puolesta, monta eri toimia, että kaikki me yhdessä ollaan saatu jo jotain asennemuutosta aikaiseksi. No sitten Ruotsin osalta voisi esimerkiksi todeta, että siellähän esimerkiksi tämmöinen irtisanomisjärjestys on erilainen kuin Suomessa, eli siellä sitten vanhemmat työntekijät ja kokeneimmat pisimpään olleet, niin irtisanotaan viimeisenä, että silläkin voi olla vaikutusta. Mutta sitten samaan aikaan Suomesta täytyy sanoa myöskin se, että kyllä sitten taas toisaalta, että jos sä jäät 60-vuotiaana työttömäksi, niin sen jälkeen se työllistymisen mahdollisuudet on tosi huonot. Miehillä varsinkin. Tämä perustuu nyt ihan meidän Pronomiin tilastoihin, joita me tehdään meidän 120 000 jäsenestä, niin se on niin kuin ihan valtava droppi, mikä tapahtuu siinä, kun henkilö täyttää 60 ja jää työttömäksi, niin se työllistyminen on sen jälkeen käytännössä aika mahdotonta. Näetkö näistä luvuista, että me voimme oppia jotain muista maista? Mainitsit, nostit jo vähän Ruotsia esille. Joo, kyllä varmasti voidaan. Tanskassa on myöskin semmoinen järjestelmä, että valtio on lähtenyt todella kovasti mukaan siihen yli 50, ja siellä on mielestäni aika paljon korkeampi vielä se ikä, mitä Suomessa on, milloin vielä niin kuin työllistytään ihan hyvin. Että se vaatii kyllä aktiivista tekemistä, että ei mitään periaateohjelmia ja haihatteluja, vaan ihan oikeasti niin kuin konkreettisesti tekemistä. Tiedätkö, millä tavalla valtio siellä tukee tätä yli 50? Nyt itse asiassa en muista enää, siitä on joku aika sitten, kun mä siitä luin. En muista ulkoa valitettavasti sitä. Joo. Yksi näkökulma tähän tulee näissä uravalmennuksissa, ne henkilöt, jotka lähestyy sitä eläkeikää, että on muutama vuosi siihen, sanotaan normaaliin eläkeikään, ei edes siihen alarajaan, vaan siihen normaaliin eläkeikään, niin asennekerroksessa meillä on vielä paljon tehtävää. Ja näin kun henkilökohtaisella tasolla, mikrotasolla mietin tätä, mitä mä pyrin aina tekemään siinä kohtaa, on se, että hei, näkisitkö mahdollisena, että muutaman vuoden vielä tekisit vaikka niin kuin osa-aikaisesti töitä ja sitten olisit osa-aikaisesti eläkkeellä, niin kuin aika moni valitsee tänä päivänä. Koska siinä on esimerkiksi se yksi hyvä puoli, että säilyy aktiivisuus. Että moni ei ehkä ymmärräkään, että kuinka paljon se aktiivisuus saattaa muuttaa muotoaan sitten. Toisethan on eläkeiässä hyvinkin aktiivisia. Kalenterit on aivan täynnä, niin kuin muutamia tuttuja tunnen, mutta tämmöinen niin kuin asennekerroksen vaikuttaminen on meillä varmaan yksi sellainen asia, mihin kannattaa tehdä töitä. No tuossa viimeiset 10 vuotta siis luvut ovat olleet suotuisat Suomen suhteen. Ollaanko nyt jääty tähän? Näettekö, että tämä kehityskaari voi olla yhtä hyvää kuin viimeiset 10 vuotta?
No ei, kyllä me lähdetään positiivisen kautta, että kyllä ne niin kuin paranee. Hyvä. Me saamme kohta niihin ratkaisuja, miten nämä luvut paranevat. Otetaan vielä yksi toinen kuva tähän näin, joka koskee sitten ikäsyrjintää. Ikäteema näkyy myös yhdenvertaisuusvaltuutetun työpöydällä. Tässä nähdään siis vuonna 2023 yhdenvertaisuusvaltuutetulle tulleet työelämäyhteydenotot. Yli 1/3 valtuutetulle tulleista työelämän syrjintäyhteydenotoista koski työhönottoa, ja työhönottoon liittyvissä yhteydenotoissa yleisin syrjintäperuste oli ikä. Mitäs Minea, juristi taustainen, katsoo tätä tilastoa? Kyllä. Itse asiassa katsoin vielä vähän uudempaa tilosta ja siellä oli vielä enemmän näitä ikäperusteisia yhteydenottoja. Nyt täytyy, niin kuin näissä tilastoissa aina on semmoinen tietynlainen harha, että täytyy muistaa, että nämä on yhteydenottoja. Siellä on aika paljon myöskin sitä ihmisten subjektiivista kokemusta siitä, että tämä on ihan varmasti vaikuttanut siihen, että sainko mä tämän työpaikan tai ei, tämä mun ikä. Ja meiltä yhdenvertaisuuslakihan lähtee siitä, että on olemassa tämmöinen niin sanottu ikäsyrjintäolettama, eli jos joku väittää, että on syrjitty iän perusteella, niin se on oletus, mutta hänellä on myöskin silloin näyttötaakka siitä, että hänen täytyy näyttää, että millä perusteella näin katsotaan. Ja sitten se siirtyy se näyttötaakka sitten sen jälkeiselle työnantajalle, jonka täytyy todistaa, että näin ei ole tapahtunut. Ja sitten meiltä löytyy tietysti paljon poikkeuksiakin tuolta yhdenvertaisuuslaista siitä, että milloin on tavallaan niin kuin semmoisia oikeuttamisperusteita sille, että johonkin vaikka työpaikkailmoitukseen laitetaan ikä, mikä on harvinaisuus sinänsä, mutta voi vaikka jossain palomiehen tehtävässä olla tarpeellinen. Mutta sitten kun mä tarkastelin sitä, että kuinka paljon näistä ikäsyrjintäasioista sitten menee tuonne oikeuksiin saakka, toki osa sitten jää tähän yhdenvertaisuusvaltuutetun pöydälle ja ratkeaa varmaan siellä, mutta itse oikeudessa niin todella vähän on tapauksia, mistä nimenomaisesti vain se ikäsyrjintä olisi se oleellinen asia. Eli tilasto on siinä mielessä harhaisia, että kaikki se, mitä tässä näkyy, ei mene sitten niin kuin maaliin saakka. Aivan. Jari. Tähän jatkan. Eli kyllä tässä on niin kuin sitä isosta ilmiöstä kysymys, että minkälainen kulttuuri siinä palkkaavassa organisaatiossa on. Ja jos me ajatellaan, että siellä on semmoinen kulttuuri vaikkapa, että me palkataan vain nuoria ja viriilejä tänne, niin silloin konkarit tulee niin kuin katsotuksi sivuun. Että ei he ole niin kuin edes potentiaalista hakijajoukkoa, ei päästä edes niin kuin haastatteluun osoittaa sitä, mitä osaamista mä voisin tuoda. Sitten taas niissä organisaatioissa, missä selvästi tämmöinen ikädiversiteetti toteutuu, eli on kaikenikäisiä, nähdään kaikenikäisten ihmisten arvo, niin siellä palkataan kyllä konkareita, mutta palkataan myös sieltä ihan niin kuin uran alkuvaiheilla olevia. Ja tähän on pakko sanoa, että tällä hetkellä Suomessa on yksi ihan mieletön aloite käynnissä, ikäsertifiointi. Ira Hammerman ja kumppanit on tehneet paljon töitä. Nyt on pilottivaihe käynnissä ja uskoakseni kesään mennessä tällainen sertifikaatti on anottavissa. Joo. Mitä se käytännössä tarkoittaisi? Tarkoittaa sitä, että sellainen yritys, joka saa tämän sertifikaatin, niin heillä ikädiversiteetti huomioidaan, palkataan kaikenikäisiä. Kyllä. Tuo diversiteetti on kyllä mielenkiintoinen, että silloin kun rakennetaan organisaatioita, niin sehän on hyvä, että sinne rakennetaan niin kuin sekä juniorimpia että sit kokeneempia, että sitten ikädiversiteettiä, että muuta diversiteettiä, koska siis tutkimusten mukaan ne organisaatiot on tehokkaampia, kun ne pääsee tavallaan löytää sen oman tapansa toimia, niin ne on innovatiivisempia ja ne on tehokkaampia toimimaan. Niin kyllä se ehdottomasti pitäisi olla yrityksissä myöskin niin kuin intressi sen tyyppisten organisaatioiden rakentamiseen, eikä pelkästään juuri mitä mainitsit nuoria. Kyllä. Saamme täällä, hienosti jo tulee kysymyksiä. Jatketaan vähän keskustelua, poimitaan niitä sitten mukaan, pääsette varmasti vastaamaan. Joo, kerro vaan. Sanoisin vielä yhden asian siitä, että nämä ikäsyrjintätapaukset, nämähän ei koske pelkästään vain 50-vuotiaita, vaan tässä on ihan kaikkia ikäisten ihmisten kokema syrjintä. Ja vaikka mä nyt tässä sanon, että nämä tilastot näyttää mitä näyttää, niin fakta on se, että kyllä sitä ikäsyrjintää on meillä. Ja se on osittain varmaan piilossakin ja jääkin piiloon. Hyvä. Siirrytään seuraavaksi sitten tosiaan vielä syvemmälle konkarin näkökulmaan ja jatketaan keskustelua siitä. Avaimia kohtaannon kehittämiseen.
Hyvä. Eli jatketaan työnhakijan näkökulmasta, mitä tosiaan tuo ikäsyrjintä kokemuksena korostuu. Tässä nähdään tällainen tilasto useammassa kyselyssä, kuten muun muassa Insinööriliiton, Suomen ekonomien sekä SAK vuoden 2024 työttömyysbarometristä ilmenee, että konkarit kokevat merkittävässä määrin ikäsyrjintää ja luku pomppaa dramaattisesti, jos kyseessä on työtön työnhakija. Puhuit jo, että se on se, miten se koetaan se asia. Miten minä haluat kommentoida tätä? Oikeastaan viittaan tuohon, mitä aikaisemminkin sanottu, että siellä on sitä kokemusta, mutta kyllä siellä ihan varmasti on sitä aitoakin ikäsyrjintää. Että miten sen erottaa? No, juridiikassa on tietysti tietynlaisia semmoisia niin kuin ikään kuin tunnusmerkistöjä, mistä sen voi erottaa. Että sellainen esimerkki löytyy jostain, että on esimerkiksi niin, että tämä tulee usein tuolla niin kuin valtio- ja viranhaussa niin kuin selkeämmin ehkä ilmi, että on vaikka 30 työnhakija ja sitten on 50 työnhakija, niin siinä syntyy heti se olettama siitä, että tässä voi olla syrjintää, jos vaikka se 30 hakija siitä nyt valitaan. Niin sitten niin kuin mä sanoin äsken, että siellä on tiettyjä oikeuttamisperusteita ja sitten jos siellä on niin kuin asialliset syyt sille, että kun tehdään vaikka ansiovertailua, niin ansiovertailu osoittaa sitten, että toinen henkilö on kuitenkin parempi kuin toinen, niin silloin sillä iällä ei ole siinä kohtaa merkitystä. Että nämä ei ole mitenkään niin kuin yksinkertaisia mustavalkoisia asioita, niiden osoittaminen, että mikä on syrjintää ja mikä ei. Mutta esimerkiksi jos työpaikalta nyt irtisanotaan kaikki vaan yli vaikka 55-vuotiaat ja kaikki muut jäi sinne paikalle, niin sanoisin, että helposti tulee se olettama sitten käyttöön. Kyllä. Mitä teille tällaiset tilastot sanovat? No tuohon oikeastaan niin kuin vähän jatkaakseni Minean ajatusta tähän, että siitä on aika vaikea jopa erottaa, että mitä noiden lukujen takana oikeasti on, mutta kyllähän se niin kuin henkilökohtainen kokemus joka tapauksessa, kyllähän nämä luvut kertoo, että siellä henkilökohtainen kokemus työttömällä työnhakijalla varmasti on taustalla ja en mä tiedä, mä puhuin äsken asenteesta, että se on yksi sellainen, mitä meidän pitäisi miettiä, miten me voidaan myös sitä asennetta muokata. Ikäsertifiointi, kaikki nämä niin kuin sataa sitten samaan laariin tietyllä tavalla. Joo, ja kyllä niissä varmaan tulee sitten myöskin se, että millä tavalla viestitään myöskin hakijoiden kanssa. Että siellähän voi olla ihan tällaisia, niin kuin Minea sanoi, tämmöisiä niin kuin kokemukseen liittyviä asioita tai muita sellaisia, mutta että kyllähän tietysti sanoo, jos on semmoinen onnellinen tilanne, että hakijoita vaikka johonkin työpaikkaan on valtavasti, niin se on aivan inhimillistä ja ymmärrettävää, että jokaisen hakijan kanssa ei voi ikään kuin käydä sellaista henkilökohtaista sparrausta, että sitten se on semmoista ehkä enemmän semmoista massaviestitystä, että kiitos hakemuksesta, mutta tällä kertaa ei osunut sinuun. Että toki olisi ihanaa, kun kaikille pystyisi sen oman palautteen antamaan. Niin, voisin jatkaa tähän. Eli se niin kuin uravalmennuksessa, mitä itse pyrin korostamaan, että osaaminen, aikaansaannokset, motivaatio, näillä sä haet vasta työhaastattelupaikkaa. Eli niin kuin sun pitää pystyä nämä niin kuin kirjallisesti osoittamaan, että nämä asiat on kunnossa, koska siellä saattaa olla sellaisia epäilyksiä siellä palkkaavassa organisaatiossa. Puhuin jo alussa tästä, että onko tämä henkilö enää motivoitunut, kun sen ikä alkaa 5. Niin ne pitää pystyä sanottaan ja ehkä myöhemmin tässä keskustelussa päästään sitten siihen, miten se kannattaa sanottaa. Ehdottomasti, joo, minä. Joo. Vielä palaisin näihin asenteisiin ja niihin vaikuttamisiin tässä kohtaa. Toinen asia ikääntymissanan lisäksi, mikä kävi ärsyttämään tuossa on se, että on katsonut vierestä, kun ihmiset on hakenut työpaikkoja, niin itse asiassa aika monia työnhakijoita kohdellaan jotenkin tosi epäreilusti. Että oli siellä sitten tuli sieltä se fiilis siitä ikäsyrjinnästä, mutta myöskin se, että ikään kuin jotenkin dissataan niitä hakijoita niin, että heille ei vaivauduta vastaamaan. Välillä ei tule edes ilmoitusta siitä, että sun hakemus on vastaanotettu, saati sitten edes monenkaan kuukauden jälkeen ei kerrota sitä, kuka tähän tehtävään on valittu. Ja niin kuin, se on mielestäni jo niin kuin sellaista huonoa käytöstä. Ja me ollaan Ammattiliitto Prossa, meillä on semmoinen uusi ura-tapahtuma, nyt taas tulossa ensi syksynä. Me jaetaan siellä nyt toista kertaa tämmöistä eettisen rekrytoinnin palkintoa, joka kiinnittää huomiota sekä ikädiversiteettiin että myöskin siihen muuhun niin kuin käytökseen, mitä työnhakijoita kohtaan
tehdään. Ja mä ajattelin, että se osaltaansa, että kun organisaatiot lähtisivät sen tyyppistä toimintaa tekemään, niin se saattaa helpottaa sitä tunnetta siitä, että juuri minä, työtön työnhakija, olen sitä pohjasakkaa tässä ja kukaan ei minua arvosta. Vaan päinvastoin, että arvostetaan kaikkia ja nostetaan kaikki niin kuin samalle tasolle. Tuossa ehkä nostaisin tuossa myöskin semmoisen, että nämä ihmiset, jotka on konkariäessä, niin ne on myöskin hakenut töitä silloin, kun on ollut 30 jotakin, 40 jotakin, 50 jotakin. Niin kyllä sinne tuntuma kehittyy, että kun sä näet työpaikkailmoituksen ja sä teet siihen hakemuksen, perustelet hyvin sen, niin kyllä sulla jonkinlainen näppituntuma on jo siihen, että mistä pitäisi todennäköisesti niin kuin jotain kuulua. Ja sitten kun on niin kuin täydellinen hiljaisuus tulee toisessa päässä, niin mä väitän myöskin, että osittain tämä kokemus tulee tästä että sulla on kuitenkin se peukkutuntuma, että kyllä niin kuin näiden pitäisi nyt natsata niin hyvin näiden juttujen, että sun pitäisi päästä siitä eteenpäin. Aivan. Katsotaan toinen kuva vähän tähän samaan teemaan liittyen työnhaussa. Enemmän ikäsyrjintää kuin työpaikoilla vai onko? Myynnin ja markkinoinnin ammattilaiset teette siis tällaisen jäsenkyselyn viime vuonna. Tästä ilmeni, että työhönotossa tunnistettiin enemmän ikäsyrjintää kuin sitten työpaikkojen sisällä tapahtuvaa ikäsyrjintää. Toisaalta sitten toiset noin 40% vastaajista ei kokenut ikäsyrjintää lainkaan, mikä tietysti on jo ihan merkittävä luku ja hyvä asia näinkin. Onko tässä ikäsyrjintään liittyvässä keskustelussa niputettu koko ikäluokkaa jotenkin liikaa vai näettekö, että eri toimialoihin tai koulutukseen tai esimerkiksi jopa sukupuoleen liittyviä eroavaisuuksia on tämän ilmiön sisällä? Miten ikäsyrjintää koetaan? Tuohon ehkä mä lähtisin tuossa juttelin jokunen aika sitten yhden rekrytoivan esimiehen kanssa, niin sanotaan, että ilmeisesti siinä on ainakin toimialakohtaisia eroja, että sillä toimialalla, niin sanotaan, hän on tänä vuonna järjestänyt 3 70-vuotissynttärit hänen työntekijöilleen. Wow. Eli tietyllä toimialalla on kokemus kertyy ja sitä arvostetaan myöskin. Eli siinä mielessä se antaa ihan taas toisen näkökulman tähän niin kuin koko ikäkeskusteluun. Että tietysti hän totta kai sanoo, että ymmärrät varmaan, että niin kuin rekrytoivana esimiehenä olen hiukan huolestunut siitä, että niin kuin pitäisi näitä nuorempiakin saada niin kuin vietyä uralla eteenpäin, että niin kuin jossakin kohti nämä kaverit varmaan haluaa jäädä jo sitten eläkkeelle. Onko se sen alan sisäsyntyistä kulttuuria? Se on osittain sisäsyntyistä kulttuuria ja sitten toisaalta se toimiala myöskin on semmoinen, että siinä niin kuin sanotaan näin, että siellä pitää olla pitkä kokemus, että sä ymmärrät kaikki ne yksityiskohdat, mitä siihen kokonaisuuteen liittyy ja pystyt hallitsemaan. Tässä nyt väkisin taas katson sitä positiivista puolta lantista. 2/5 ei ole kokenut minkäänlaista syrjintää. Eli siitä lähdetään, että mikä sitten on sen lopun massan kokemus, niin kyllähän ihmisellä on taipumus aina nähdä vähän, että ruoho on aidan toisella puolella vihreämpää, että joku asia voisi olla paremmin. Hämmästelen, että palkkaus on noinkin pieni, koska tyypillinen työtyytyväisyyskysely, jos siellä kysytään palkasta tänä päivänä, ei enää paljon kysytä edes, niin siellä on aina petrattavaa. Eli näitä tämmöisiä vakiokysymyksiä tietyllä tavalla. Että näkisin tässä tämän positiivisen puolen myös. Kyllä. No, selvitysten mukaan kokeneiden osaajien motivaatio liittyen heidän työuraansa ja osaamisen kehittämiseen on yleisellä tasolla tutkitusti korkea. Tässä kuva vuoden 2023 työolobarometrin tuloksia. Ja työttömäksi joutuessaan yli 70% 55-59-vuotiaista uskoisi jatkavansa työnhakua omalta alaltaan ja yli 40% hakisi töitä toiselta alalta. Ja sitten yli 30% olisi valmiita hankkimaan lisäkoulutusta tai jopa opiskelemaan uuden ammatin. Eli ainakaan näköjään motivaatiosta tämä homma ei jää kiinni. Vielä yksilötasolla nimenomaan. Joo. Ja se onkin sen työnantajan niin kuin oletus, että motivaatio ei olisi kohdillaan. Minusta on ihan siis todella mielenkiintoinen tulos. Ikään kuin ajatellen myös niin kuin sitä, että näyttäisikö nämä palkit samanlaisilta ihan missä tahansa ikäryhmässä, koska alan vaihto, esimerkiksi täällä hakisi uutta työtä samalta alalta, alan vaihto on
siinä on niin kuin omat kommervenkkinsä, koska siinä pitää ehkä sit pystyä sanottamaan siirrettäviä taitoja ihan eri tavalla kuin se, että sä haet niin kuin saman alan työtä, mitä olet tehnyt aikaisemminkin. Siellä voi olla, että sillä joutuu niian palkassa. Siinä on niin kuin ihan erilainen problematiikka tietyllä lailla siinä alanvaihdossa. Ja olisi kyllä todella mielenkiintoista nähdä, että onko tulokset ihan samanlaiset, jos puhutaan vaikka 30-vuotiaista tai 40-vuotiaista. Että suurin osa hakisi uutta työtä samalta alalta. No niin, ihan mielenkiintoinen ajatus, Jari. Semmoinen ilmiö, minkä olen huomannut, puhun X- ja Y-sukupolvista ja tarkennetaan, että se X on sitä ikäluokkaa, mihin nyt konkarit voittopuolisesti kuuluu. Y on sitten 80-luvulta 90-luvun puoliväliin, jos puhutaan näin nuorempaa ikäkaartia, niin tämmöinen jatkuvan oppimisen ymmärtäminen ei ehkä konkareilla ole ihan niin hyvä kuin se voisi olla. Ja mä yritän ainakin niin kuin omalla esimerkillä aina sanoa, että aina, joka päivä voit oppia uutta. Että se on taas siinä asennekerroksessa oleva juttu. Ja ehkä nuorempi sukupolvi on tottunut siihen, että se kouluttautuminen on jatkuvaa sen työelämän kuluessa. Että tässä on yksi sellainen, mitä me voitaisiin niin kuin asenteisiin vaikuttaa, että jatkuvasti opetellaan uutta. Tuo pikkusen pieni tuo hankkisi lisäkoulutusta, joka 5. Ajattelisi hankkivansa lisäkoulutusta konkariporukasta, kuitenkin hakisi uutta työtä eri alalta. Millähän sitä saa, jos ei sitä lisäkoulutusta sitten hanki? Tuossa on joku mismatchi vähän niin kuin ajatuksissa. Mä oikeastaan tuon Jarin ajatuksen, sori minä tosiaan, niin jatkaisin, että omalla tavalla, että jos miettii, että sä oot 50-vuotias ja tosiaan sulla on 17 vuotta eläkeikään saakka, ja jos sä mietit taaksepäin sen saman 17 vuotta, niin sulla on 33-vuotias. Niin et sä kenellekään 33-vuotiaalle sano, että kouluttautuminen ei kannata. Mutta siinä on se täsmälleen sama matka on sieltä 33-vuotiaasta 50-vuotiaan, kun 50-vuotiaalla on sitten täyteen eläkeikään saakka. Eli siinä mielessä monet niin kuin lähtee siitä, että ei mun kannata enää. Miksi ei kannata? Totta kai kannattaa. Ja sitten niin kuin omalla tavallaan parhaat onnistumistarinat esimerkiksi noissa rekrykoulutuksissa on tullut nimenomaan sille, että on lähdetty niin kuin merkittävästi rakentaa sitä uutta osaamista ja sitten sen kautta on niin kuin työllistytty sitten uusiin töihin ja saatu niin kuin voisi sanoa niin kuin uudelleen rebootti sille koko uralle, eli niin kuin lähdetään tekemään se toinen 17 vuotta kovaa ja sen lisäksi vielä opiskellaan siinä matkan varrella lisää. Niin se on ihan erityisen tärkeää niin kuin muistaa, että aina kannattaa. 50 ei ole vielä millään tavalla enää uransa loppupuolella. Se on vasta puolessa välissä. Joo, mä haluan kompata tässä kollegoita siitä, että tämähän on oikeastaan aina ihana kuva tällainen, että tämä näyttää tosiaan sitä motivaatiota. Ja sitten toisaalta, niin kuin se mitä Jari sanoit, niin jos sä oot ollut vaikka 30 vuotta samalla työnantajalle ja sitten se 1-2 jäät työttömäksi ja ajattelet, että mulla on nyt se kaikki osaaminen, niin se voi olla vaikea niin kuin kääntää se switch sieltä päästä siihen, että oikeasti mun pitää ehkä vähän päivittää näitä mun taitoja. Eli totta molemmin puolin. Ja en jotenkin malta olla ottamatta vielä yrittäjäkulmaa tuolta. Että jotenkin tämä meidän järjestelmä on rakennettu sillä tavalla, varmaan Jarikin näkee valmennuksissa sitä, että ihmiset ei uskalla lähteä yrittäjiksi. Eli kyllä siinä niin kuin jotain on siinä järjestelmässä sellaista, että se yrittäjänä olo on riskialttiimpaa, se luovut jostakin turvaverkoista, niin mun mielestä tämä on sellainen iso kysymys ja siihen on tehty tosi hyvää työtä. Totta kai niin kuin viime vuosina puhuttu paljon tästä yrittäjien eläketurvasta ja muusta, mutta se olisi ehkä semmoinen, mihin itse toivoisin muutosta, että poistetaan sitten niitä pelkoja tavallaan siitä yrittäjäksi lähtemisestä. Aivan. No täällä yksi kysymys liittyy siihen vähän ehkä käänteisesti tähän yrittämiseen. Täällä kysytään, että miksi pitkä ura yksin yrittäjänä katsotaan negatiiviseksi asiaksi työmarkkinoilla? Eli itse 57V ja 27 vuotta taustaa yksin yrittäjänä. Törmätäänkö tällaiseen? Taas käsitän niin, että on pitkään ollut siis yksin yrittäjänä ja sitten hakee töitä ja se ikään kuin lueta eduksi. No, mun intuitio vastaa tuohon kysymykseen, että siinä niin kuin palkkaava organisaatio saattaa esihenkilö miettiä, että no sopeutuuko tuo henkilö nyt enää niin kuin organisaatiomaailmaan, joka voi olla ihan aidostikin huolenaihe ja voi olla huolenaihe niin kuin lähtökohtaisesti, mutta kyllä mä sanoisin, että jos yrittäjällä on motiivi hakeutua palkkatöihin, niin kyllä se motiivi on niin suuri, että kyllä hän tekee sitten todennäköisesti kaikkensa, että hän pärjää siinä organisaatioympäristössä, mihin hän menee.
Ja varmaan vähän riippuu, minkälaista työtä on tehnyt, että mekin taidetaan olla molemmat yksin yrittäjiä, ja eihän me niinku yksin siellä umpiossa me istuta ja tehdä sitä työtä, vaan niinku ollaan aina niinku siellä organisaatiossa kuitenkin sisällä. Tavallaan se on se meidän työyhteisö silloin, että sitten vaan se palkka tulee muuta kautta tietyllä lailla. Täällä kysytään, että jos olet 50 plus ja maahanmuuttaja, on entistä vaikeampi työllistyä, vaikka kuinka hyvä olet työssäsi. Kuinkahan tätä saataisiin kitkettyä rekrytoinneissa? Mitä ajatuksia? No, tämä pitää paikkansa ja siis se on kumma ilmiö, että meidän Pron-tutkimusten mukaan, niin jos olet ollut 3 kuukautta työttömänä ja sulla on ikää päälle 50, ja varsinkin, jos sulla on sitten vielä maahanmuuttajatausta ja saatiin sitten, että sulla on jotain muuta, sulla on ehkä vaikka joku vammaisuus tai joku muu niin se työllistymisen todennäköisyys se tipahtaa oikein dramaattisesti. Mitä näille asioille sitten pitäisi tehdä, niin tietysti niin hyvää integraatiota tietysti suomalaiseen yhteiskuntaan maahanmuuttajille ja niitä mahdollisuuksia ja tosi monihan on tullut yrittäjäksi esimerkiksi, että se voisi olla ihan niin kuin hyvä mahdollisuus. Mä voin sanoa, että esimerkiksi tuonne Uusio-uratapahtumaan, joka nyt syksyllä meillä pidetään, se on siis ura ja rekrytointi ja työllisyys ja kaikkia sitä tapahtumaa, niin meillä on niin kuin ennätysmäärä siellä tämmöisiä ketjuyrittäjiä, jotka hakee sinne uusia yrittäjiä, että sinne kannattaa ehdottomasti tulla katsomaan, löytyisikö sieltä se oma paikkansa. Mä oon törmännyt tähän kielitaitohaasteeseen, eli jos on esimerkiksi muuttanut Suomeen aikuisiällä eikä ole opetellut kunnolla suomen kieltä, niin kyllä se on se iso handicappi, mikä tulee siinä työllistymistilanteessa esille. Mulla on ihan ystäväpiirissä sellaisia henkilöitä, että se ihan vaan se kielitaidon rajallisuus estää sitten sitä palkkaamista, mutta kyllä meillä, no nyt mä oon puhunut asenteesta niin paljon, että sanon ehkä nyt viimeisen kerran asenteen. Kyllä meillä suomalaisilla on petrattavaa asenteissamme maahanmuuttajia kohtaan. Meiltä loppuu työvoima, jos ei meillä ole maahanmuuttajia. Olkoon tämä myös tällainen semipoliittinen lausuntoni tässä. No sitten millaiset asiat hankaloittavat konkareiden työnhakua? Tätä selvitti Insinööriliitto viime vuonna. Tästä kuvasta ilmenee, että työttömien konkareiden työnhakua haastavat ikäsyrjinnän lisäksi myös osaamisen kehittämisen tarve, työpaikkojen maantieteellinen sijainti ja toisaalta myös haluttomuus muuttaa työpaikan perässä. Konkareita haastavat myös hankaluudet piilotyöpaikkojen löytämisessä. Kokevatko konkarit siis oman ikänsä jollain tavalla heikkoudeksi ja miten luet näitä pylväitä? Ehkä piilotyöpaikkojen löytäminen on se, voi sanoa, mäkin olen tehnyt uravalmennusta kuitenkin jonkin verran uralla, niin toki yhtä paljon kuin Jari, mutta kyllä niin kuin sanotaan, että konkarilla, jos jollakin todennäköisesti on niitä verkostoja. Eli tälläkin hetkellä työpaikka, missä olen, niin se tuli verkostojen kautta. Eli käytännössä kun jäin työnhakuun, niin ensimmäinen asia, mitä mä tein, niin rupesin lähettämään lounaskutsuja kaikille entisille kollegoilleni ja ihan vain kerron, että hei, tämmöinen tilanne, nyt tarvitsisi työpaikan. Ja ihmiset puhuu keskenään ja jos sä oot tehnyt työssä hyvästi, niin kyllä se sana leviää ja sitten sitä kautta ne yleensä ne työpaikat sitten löytyy. Ja konkariosaaja on siinä mielessä hyvässä asemassa, että hänellä on entisiä kollegoita, työkavereita löytyy melko mittava määrä. Se verkosto vaan pitää aktivoida. Eli se on, menee juttelee, käy lounaalla, käy kaffella, tapaa jossakin ja näiden verkostojen kautta yleensä ne piilotyöpaikat löytyy. Toki sitä voi tehdä ihan systemaattista prospektointia, tällaista myyntityöhön viittavaa, mutta hyvin useasti se on vain se oma verkoston aktivointia. Pitäkää meteliä omasta työhaustaan. Ylpeästi konkari, eikö ollut näin? Niin. Jari. Voin napata tuosta maantieteellisestä sijainnista kiinni. Se on kuitenkin ihan merkittävä tämän tilaston mukaan. Ja kyllä se havainto mulla on, että konkarit ei enää välttämättä ole halukkaita lähteä. Siinä on kuitenkin perhekuviota, on vakiintuneet olosuhteet, on ehkä lapsenlapsia siinä. Eli ne verkostot on siellä paikkakunnalla, missä asuu. Ei ole enää valmiita niin kuin muuttaa samalla tavalla, kun puhutaan, että nuoremmat lähtee työn perään. On varmaan ilmiö. Sitten mä sanon, että tästä puuttuu yksi tärkeä kysymys. Jutellaan siitä ehkä vähän myöhemmin. Tuossa puhutaan viimeisenä, että vaikeudet oman osaamisen tunnistamisessa, mutta mä väitän, että vielä suurempi ongelma on omien aikaansaannosten tunnistamisessa.
Se ei konkarit sukupolvelle ole mitenkään luontevaa. Mikä on se oma aikaansaannos verrattuna osaamiseen? Nyt mä en ymmärrä kysymystä. Niin, että mitä sä tarkoitat sillä, että se pitää tunnistaa se omat aikaansaannokset? Nimenomaan, että jos ajatellaan, että rekrytointitilanteessa osaaminen, aikaansaannokset ja motivaatio ratkaisee, että sä pääset edes haastatteluun. Sun pitää pystyä sanottaa, mitä sä oot saanut työuralla aikaiseksi. Se ei ole X-sukupolvelle mitenkään helppoa. Me ei olla totuttu korostamaan omia aikaansaannoksiamme versus Y-sukupolvi, joka on jo tottunut siihen, että on ihan normaalia kertoa vaikka somessa omista aikaansaannoksista. Eli tämä on niin kuin uravalmennuksissa yksi suurimpia haasteita saada konkari kertomaan aikaansaannoksista. No anna vinkkejä, mitä se tehdään? Miten henkseleitä voi paukuttaa niin, että ei hävetä? Tässä voidaan käyttää ihan vaikka puhutaan STAR-mallista, joka on hyvin tyypillinen malli. Eli mietitään ihan, että mikä se tilanne oli, missä piti muutoksia saada aikaan ja mitä lopulta toteutui. Mikä oli se mun rooli osana sitä tiimiä. Eli ihan palastellaan se onnistuminen. Niitä pitäisi 5-6 kappaletta pystyä sanottaan, kun sä haet töitä. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että siihen menee puolet valmennusajoista, että saadaan ne aikaansaannokset irti. Mutta se loistaa nyt poissaolollaan tästä kysymyspatteristosta. Mutta vähän sama tematiikka, anteeksi, haluatko? Joo. Oman osaamisen tunnistamisessa, niin tavallaan rekrytoijana sitten taas, että konkareillahan on semmoinen hirveän herkullinen tilanne, koska on hirveän paljon yleensä mistä ottaa. Ja niin se voi olla tavallaan sit samalla sit se sudenkuoppa tietyllä lailla, että tullaan haastatteluun sillä tavalla, että no onhan tässä kaikenlaista tullut tähtyä, mutta se ei tavallaan sitten niin kuin sille rekrytoivalle yritykselle, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, että no mistä mä niin kuin saan kiinni, mikä tässä osaamisessa on sellainen, mitä juuri tähän paikkaan haetaan. Että siinä ehkä se semmoinen kirkastaminen ja kyllä siinä tietysti oma hommansa on, niin kuin sanoit, niin siinä konkretisoinnissa ja sitten tavallaan se, että jos hakee jotakin tiettyä työpaikkaa, niin se tavallaan se sitten sen hakemuksen ja CV:nkin ikään kuin tekeminen siihen työpaikkaan niin on entistä tärkeämpää. Kyllä. Saanko mä vielä jatkaa tähän aikaansaannokseen? Joo, otetaan minä väliin. Sanon nopeasti vaan vähän tähän teidän aiheeseen liittyen, että kyllä mun havainnot on myöskin se, että työnhaku on muuttunut tässä viime aikoina niin paljon, että jos sä oot viimeksi hakenut 20 vuotta sitten töitä, niin sä joudut ihan oikeasti opiskelemaan ensin sen, että miten töitä hakemaan. Sitten on nämä sanotukset ja osaamisen esille tuonit ja ennen kaikkea pyydän aina ihmisiä miettimään sitä, kun välillä sparrailen, niin mikä on se hyöty, mikä se yritys saa susta. Että älä luettele sinne ihan kaikkea sitä osaamista sieltä rippikouluiästä lähtien, vaan mieti, kuinka sinä juuri pystyt hyödyntämään yritystä. Erityisesti kun sitä on sitä osaamista on paljon ja kokemusta on pitkältä ajalta, niin silloin on kerinyt tehdä aika monta asiaa. Se on aika olennainen. Niin, eli näihin aikaansaannoksiin, että sitten kun ollaan se puolen tusina aikaansaannosta saatu vähän työllä väännettyä, henkilö huomaa, hei oikeasti, näähän on mun aikaansaannoksia. Sitten tulee, mitä? Pitääkö nämä kirjoittaa johonkin LinkedIniin? Kaikki näkee nämä. Että niin tämmöistä, että sinne nyt vaan täytyy tänä päivänä kirjoittaa, jos aikoo onnistua työnhaussa. No. Poimitaan mukaan katsoja kysymys. Onko panelisteilla näkökulmia työttömänä kouluttautumiseen? Koen hankalaksi, että kouluttautuminen työttömäksi jäätäessä on niin hankalaa. Kaikkein karmeinta on, että työn ohessa koulutuksen aloittanut joutuu lopettamaan opiskelut jäädessään työttömäksi. Logiikka on käsittämätön. Haluatko? Mitä tuohon sanoisin? Se on valitettavasti näin. Tuossa ehkä hyvä huomata, että tuossa jonkin verran on myöskin tulkinnanvaraa työvoimahallinnolla ainakin mun kokemuksen mukaan, että esimerkiksi jos sun opinnot on aloitettu jo niin kuin selkeästi ennen kuin jää työttömäksi ja on niin kuin opinnot myöskin edistynyt niin kuin oman työn täyspäiväisen työn ohella, niin silloin niin kuin käytännössä on tullut toteen näytetyksi, että se ei ole päätoimista se opiskelu. Mutta siinä on valitettavan paljon tulkinnanvaraa ja sitten voi olla jopa ihan virkailijakohtaista, että minkälaisen päätöksen sieltä saa. Mutta se kannattaa ehdottomasti selvittää TE-toimiston kanssa ja sanotaan näin, että kannattaa sitten aloittaa opintoja silloin, kun on vielä töissä. Ehkä tämä nyt on se lämmin suositus kaikille.
No täällä työllisyyspalvelujen virkailija esittää kysymyksenä, että hän toivoo hyviä vinkkejä, miten voisi edistää 50 plus asiakkaiden työllistymistä. Monelle heistä työttömyys tulee järkytyksenä ymmärrettävästi, kun ovat olleet vuosikymmeniä samassa työpaikassa, yhtäkkiä työt ja rahat loppuu. Ja siinä virkailija sanoo, että välillä voi olla vähän kädetönkin olo. Mitä sinne vinkkejä? Mä haluaisin nostaa tässä se Vantaan kohtaantohankkeen, mikä oli musta aivan upea projekti, ja siitä oli just päätösseminaari tässä vähän aikaa sitten. Itse asiassa katselin se eilen illalla, ja siis se, että miten sieltä oli poimittu niitä pidempiaikaisia työttömiä yli 50-vuotiaita ja ihan sitten kädessä savessa lähdetty heille etsimään niitä työpaikkoja, ja sieltä päästiin melkein siihen tavoitteeseen, että jos siinä oli 150 työnhakijaa, niin he sai semmoiselle 70 joko koko tai osa-aikaisen työn ja sitten vielä oli tämmöisiä tuntityöntekijöitä, niin siinä on ihan tehty konkreettisia toimenpiteitä. Mä ymmärrän, että TE-hallinnolla on tiukat resurssit, että se ei ole mahdollista, mutta jotenkin semmoisella niin kuin hyvällä tahdolla ja yhteistyöllä saataisiin varmaan paljon aikaa myöskin niin kuin kunnan kanssa. Se ensimmäinen kysymys taisi liittyä siihen, että miten työttömänä voisi ajatella tätä jatkokouluttautumista. Mä sanoin muutama dia sitten, että siinä oli pieni mismatchi siinä, että haluaisi ehkä vaihtaa uraa, mutta kuitenkaan ei ole niin halukas opiskelemaan. Ja kyllähän tämä niin kuin tänä päivänä on varmasti muuttunut, ja kyllä se, niin kuin se yksi sana siellä on niin kuin toimeentulo. Millä tuut toimeen, jos lähdet opiskelemaan ihan uuteen ammattiin. Se on nyt erilainen kuin aikaisemmin, jolloin Jaakko tuossa sanoi, että kannattaisi jatkuvasti opiskella ehkä siellä työssä ollessa, mikä munkin mielestä on ihan hyvä juttu, jos se mahdollisuus siihen tulee. No sitten tähän toiseen kysymykseen, niin kuin mun näkökulma siihen on se, että sen ihmisen, joka niin kuin on jäänyt työttömäksi, se on aina dramaattinen tilanne. Se on muutostilanne, missä joku muukin iso elämänmurros saattaa olla. Niin siinä täytyy kyllä myös sitä tunnepuolta pystyä käsittelemään. Mutta kyllä se niin kuin aika monella kuitenkin on se toimeentulo siellä pohjalla se kaikista tärkein juttu, jolloin mitä pitää tehdä, niin mä kyllä suosittelen, että työnhakuvalmiudet mahdollisimman hyvään kuntoon. Joo. Näitä asioita, mitä tässä juuri keskustellaan. Mä peesaan tuossa Jaria, että niin kuin sanotaan, että jos jää niin kuin, erityisesti jos on tilanne tulee yllättäen, niin kyllä mä niin kuin hyvin lämpimästi suosittelen, niin uravalmentaja on juttu sille, jos pääsee, niin se on aivan kullan arvosta. Että itsekin huomaa niin kun yrittää sitä omaa osaamistaan sanottaa, ja vaikka mä oon sitä kouluttanut ja vaikka mä oon valmentanut sitä muille ihmisille, mutta se on itselle se on jollakin tapaa kuitenkin sokea kohta. Ja siinä nimenomaan se, että jonkun kanssa pääsee käymään sitä dialogia, että mikä se osaaminen on, joku tiivistää sulle, kun sä kerrot sen, niin se auttaa ihan hirmuisen paljon. Ja tietysti sanotaan nopea apu, niin tietysti kannattaa ChatGPT:n kanssa jutella, että näistä on kuulemma saatu ihan hyviä kokemuksia, että kun sitä hetken aikaa pallottelee, niin se menee asia eteenpäin ja se prosessi osittain tapahtuu jo omassa päässä. Jotta sä pystyt kertomaan jollekulle, vaikka se olisi tekoäly, että mitä sä oot tehnyt, niin sun tarvii siitä niin kun omasta ajatuksesta muokata se semmoiseksi, että sä pystyt kirjoittamaan sen paperille, kertomaan sen jollekulle. Niin, täällä kysytäänkin, että joko käytätte tai tunnistatte tekoälyä työnhaussa. Kyllä, ehdottomasti kannattaa hyödyntää, mutta sparrikaverina. Eli ei niin kuin lopullista tekstiä pidä hakea siltä niin kuin ChatGPT:ltä tai muulta tekoälyltä, mutta sparraamiseen aivan älyttömän hyvä työkalu. Käytän itsekin. Joo. Eli vinkkinä, miten sinne kannattaa se kertoa omasta osaamisesta? Tai että esimerkiksi syöttää sinne niitä omia osaamisia ja aikaansaannoksia ja lähteä promptaamaan sillä tavoin, että mitähän tällä osaamisella ja aikaansaannoksella voisi niin kuin tehdä. Sitten kun on määritellyt vaikka omia motivaatioita, rakastan ajatusta sisäisistä motivaatioista, eli omaehtoisuutta, onnistumiskokemuksia, yhteenkuuluvuuden tunnetta, on kirjoittanut ne auki. Sitten voi kysyä tekoälyltä, että no mihinkäs tällaisilla voisi päästä. Eli niin kuin hakee keskustelukaveria, jos ei ole esimerkiksi uravalmentajaa mahdollisuus saada. Kyllä. Joo. Mua vähän itse asiassa huolettaa tietyllä lailla sitten se osa työnhakijoista, jotka ei osaa käyttää tekoälyä, että kuinka eriarvoiseen asemaan siinä mahdollisesti joudutaan sitten niiden kanssa, jotka on jo tekoälyn käytössä pitkällä. Et mä toivoisin myöskin paljon sellaista niin kuin ehkä sitten vaikka kunnilta
tai TE-toimistolta sellaista matalan kynnyksen harjoittelumahdollisuuksia sen tekoälyn kanssa, että kaikki päästään samalle viivalle. Ja sitten on varmaan koulukuntia siitä, että toiset on sitä mieltä, että ei missään nimessä käytetä tekoälyä, ja sitten taas on niitä, jotka ehdottomasti käytetään työnhaussa tekoälyä. Että tuossa eilen just kun kuuntelin sitä kohtaantohankkeen raporttia, niin siinä oli semmoinen pätkä video, missä sanottiin, että kun käytti sitten ensimmäisen kerran tekoälyä työhakemuksen tekemiseen, niin heti pääsi haastatteluun, ja sitä ennen ei ollut päässyt. Ja ehkä tuossa voisi ajatella myöskin sellaista ajatusta siitä, että niin kuin sanottu, niin se, että jos se työpaikka jollakin tavalla nyt sitten menee alta, niin se on semmoinen kriisin paikka, että ehkä kannattaa jotenkin miettiä sitä, että siinä kriisin keskellä pitäisi sitten alkaa miettimään näitä saavutuksia ja muita, että ehkä semmoista etupainoakin tietyllä lailla siihen voisi ottaa. Että ymmärrän hyvin sen, että kuka sitä nyt siellä CV:tä päivittelee, kun kaikki on niin kuin hyvin, mutta että silloinhan se juurikin pitäisi, koska se muutos tulee jossain kohti. Niin tavallaan sen on sitten ehkä henkisesti niin kuin ymmärtänyt ja sisäistänyt ja valmistautunut siihen, että kyllä se muutos tuli niin kuin nyt, mutta kuitenkin, että ollaan ikään kuin jollakin niin kuin valmiusasteella jo sen asian kanssa. Aivan. Tuohon ehkä vielä niin kuin tietyllä tavalla jatkaisin, että sitten kannattaa sitä työnhakuhyvinvoinnista myöskin pitää huolta. Eli ihan kun tulee tämmöinen yllättävä tilanne, mä aina sanon, että pidä ensimmäiseksi huolta, että sä nukut hyvin. Se on niin kuin kaikki 90% ongelmista ratkeaa sillä, että sä nukut hyvät yöunet. Tämä on ihan lainattu sun linkkarista itse asiassa, mutta se pitää yhä edelleen paikkansa. Sitten tapaa kavereita, niiden kanssa sä voit jutella, että missä sä oot hyvä, minkälainen sä oot persoonana. Sitä tietoa sä saat niin hyvin nopeasti. Varaudut tietysti siihen, että sulta kysytään se sama. Mutta sitten tosiaan niin kun käy liikkumassa joka päivä. Jos ei muuta, niin käy puoli tuntia kävelemässä tai tunti kävelemässä, jos jaksaa. Ja tosiaan sitten syö hyvin. Terveellisesti suomeksi sanottuna. Nämä 4 asiaa, kun saa kuntoon, niin sulla on niin kuin suurin osa ongelmista ratkeaa, tai niin kuin sillä, että loppujen ongelmien ratkaiseminen muuttuu ihan hirveän paljon helpommaksi, sanotaan näin. Joo, otetaan Järjeltä. Mä lisään nyt tähän ainakin 5. Sitten katsotaan, minkälainen paketti tästä saadaan, mutta kyllä se oma vastuu siitä työllistymisestä, niin se on ehdottoman tärkeä ihan minkä ikäiselle vaan. Mutta konkarillakin saattaa olla sellainen, että kun on tehnyt pitkän uran, sitten joutuu työttömäksi, niin voi tulla sellainen olo, että ei mun nyt hetkeen tarvitse tehdä mitään, sain hyvän paketinkin, ettei mun tarvitse tässä nyt tehdä mitään tälle asialle. Mutta kyllä mun nyrkkisääntö on, että 5 päivänä viikossa 2-3 tuntia mielellään puolipäivää teet työnhakua edistäviä asioita, sitten lepäät lopun aikaa. Ja kyllä niin kuin kun mä katson itse tilastoja, kuinka moni uravalmennettavista työllistyy, niin kyllä ne tuppaa olemaan näitä ahkeria ihmisiä, jotka tekee ja näkee vaivaa sen työllistymisensä eteen. Ja tämä nyt ei ole syytä muita kohtaa, mutta jos haluaa onnistua, se vaatii työtä. Tuossa ehkä vielä toinen, että sulla on se viikonloppu on vapaa. Kyllä, just Eikö näin. sä otat vapaata myöskin sitä työnhausta, että sitten okei, nyt mä oon tehnyt viikon ja nyt mä otan viikonlopun tästä vapaata ja sitten sä pääset niin kuin palautumaan siitä ja seuraavalla viikolla taas uudestaan. Se on ihan myöskin hyvin tiivisti tähän työnhakuhyvinvointiin liittyvä asia, että jos sä 7 päivää viikossa oot niin kuin ihan tiukkana haet töitä, niin sä väsähät siihen. Ja sitten ehkä sekin, että se työnhakuhan ei ole samanlaista kaikille. Että jos olet hyvin luontainen verkostoituja, niin tavallaan käytä sitä vahvuutta. Että se on tavallaan se sun painotus sitten. Tai jos olet kirjallisesti tosi lahjakas, niin tavallaan se on sitten se sun painotus. Että tavallaan että sieltäkin löytää sitten sen oman tavan tietyllä lailla niin kuin tehdä. Että jotkut löytää työpaikan niin, ettei ne kirjoita CV:tä ollenkaan, vaan sieltä verkostosta sitten ne mahdollisuudet löytää. Että sekin on ihan hyvä muistaa, että kaikkien ei tarvitse tehdä ihan samalla tavalla sitä hakua. Siirrytään sitten seuraavaan teemaan ja otetaan tarkasteluun työnantajan näkökulma. Avaimia kohtaannon kehittämiseen. Eli laitetaan nyt päähän työnantajahattu niin sanotusti, miltä tilanne näyttää rekrytoijan näkökulmasta. Tässä kuva Eläketurvakeskuksen tekemän tutkimuksen tuloksia. Työnantajat pitävät konkareiden oma-aloitteisuutta, luotettavuutta ja ongelmanratkaisukykyä samalla tasolla tai paremmalla kuin kaikilla työntekijöillä keskimäärin.
Toisaalta osa selvitykseen vastanneista työnantajista arvioi konkareiden terveyden ja toimintakyvyn, valmiuden oppia uutta sekä kyvyn sopeutua muutoksiin hieman keskimääräistä heikompana. Näin arvioi noin 1/4 vastanneista työnantajista. Osuuko teidän silmänne joku tietty asia, johon haluaisitte tarttua? Puhuttiin jo aikaisemmin näistä ennakkoluuloista. Onko nämä niitä vai niin kuin havaittuja työelämässä? Mä lähtisin ehkä vähän niin kuin peesaa Jaria tästä. Lähdetään positiivisen kautta. Niin saataan nyt katsoa top 4 tuossa, niin kyllähän me ollaan konkari on aika kova tekee ja ymmärtää ja osaa. Ja tuo myöskin sitä rauhallisuutta siihen työyhteisöön, että kyllä meillä on niin kuin ihan selvät vahvuudet. Toki niitä on hyvä osata myöskin siinä omassa viestinnässään tuoda esille, että nämä on ja sanotaan näin. Ja sitten taas toi mikä on tuolla toi pohja, niin sanotaan näin, että hiukan haastasin noita asioita. Että kyllä ainakin itse niin kuin sanotaan, terveystoimintakyky ja oppiminen on semmoisia niin kuin aika rakkaita asioita itselle. Joo, lähden vähän sun jäljelle. Tuossa ehkä nappaan tuosta viimeisestä kiinni, että kyky sopeutua muutoksiin. Et tietysti jos kokemusta on paljon pohjalla, niin tavallaan se, että jos ei, en tiedä näkyykö tässä sit sellaista, että kaikki muutokset, että osahan ottaa sen sukkana vaan, että näin tämä on ja sitten vaan suunta vaihtuu. Mutta sitten tietysti kun on peilipintaa jo esimerkiksi taustalla, niin sitten osaa ehkä niin kuin ikään kuin keskustella siitä muutoksestakin, että onko se sellaisenaan hyvä vai onko siinä ehkä sellaisia jotakin näkökulmia, mitä voisi tehdä niin kuin eri tavalla. Että jotenkin mä ajattelin, että sekin on rikkaus ja sekin on niin kuin taito, että se ei ole niin kuin vastahankaa, vaan se on nimenomaan sitä niin kuin muutoksen läpikäyntiä ja ehkä semmoisia näkökulmien tuontia. Tuosta terveydestä sen verran, että tuossa tuli viime syksynä joku semmoinen uutinen, että 60-vuotiaat on tällä hetkellä terveempiä kuin 30-vuotiaat. Ja mikä on tietysti huolestuttavaa, jos näin on, koska sitten 30-vuotiailla on aika paljon vielä työelämää edessä, mutta näin se voi hyvin olla, johtuu ehkä niistä tilastoista, että on nuoremmilla on jonkun verran mielenterveysongelmia enemmän kuin sitten konkareilla. Toi kyky sopeutua muutoksiin, mä sanoisin näin, että varmaan niin kuin ikä tekee myöskin sen ja tämä konkarius sen, että semmoinen tietynlainen resilienssi kehittyy kyllä tuossa matkan varrella ja on tullut nähtyä ja koettua, mutta sitten mä toisaalta sanon myöskin, että musta se on myös persoonallisuuskysymys, että meillä on enemmän ja vähemmän resilienttejä ihmisiä, että näin, mutta lähtökohtaisesti varmasti on ihan hyvä muutoksen sietokyky. Kyllä. Mitä näette, että esimerkiksi tämä elinikäinen oppiminen toteutuu tällä hetkellä? Tässä nostettiin jo monta kertaa esiin, että tärkeää päivittää niin, että tietoja ja taitoja koko ajan, mutta onko yrityksillä halu tarjota sitä mahdollisuutta myös työntekijöille ja konkareille? Mä näkisin, että fiksu yritys tarjoaa ja se, itse asiassa se voi olla vaikka niin kuin ikäsyrjintäasia, jos niin kuin oletetaan, että otetaan vaikka organisaatiossa käyttöön uudet digitaaliset työkalut ja oletetaan, että kaikki ihmisten samoin teen osaa ja ottaa ne käyttöön. Siitä voisi tulla ikäsyrjintä kyse siinä mielessä, että ei oteta huomioon tämmöisiä ihmisten yksilöllisiä ominaisuuksia ja sitä ikää muun muassa yhtenä sellaisena tekijänä. Ja nyt mun katosi ajatus, niin joku muu voi jatkaa. Mä voin jatkaa tähän ikäsyrjintä- tai ikädiversiteettiasiaan. Eli kyllä mä näkisin, että jatkossa kun tämmöisiä ikäsertifikaatteja organisaatio saa, niin nämä asiat on mietitty siellä todennäköisesti kuntoon. Eli että kyllä niin kuin kaiken ikäisille tarjotaan sitä mahdollisuutta oppia. Tuohon mä kiinnittäisin taas, kun vuosittain luen paljon organisaatioiden työhyvinvointikyselyitä, niin mä kiinnittäisin myös noihin vihreisiin palkkiin huomioita nyt täällä alemmassa päässä. Yli puolet kuitenkin vastaajista kokee, että terveystoimintakyky, valmius oppia uusia asioita samanlaisia kuin keskimäärin. Eli niin kuin sitten taas, että täällä saattaa ruveta sitten niin kuin kärjistymään ne mielipiteet. Että tulee vähän niin kuin kahden koulukunnan vastauksia, jos mä niin kuin pyrin lukemaan tilastoa tässä nyt
Kyllä. Tilastomatemaatikkona. Joo. Ja sitten sekin, että usein yritykset käyttää jonkunlaista 70-20-10-mallia tavallaan siihen, että miten opitaan uusia asioita. Että se ei ole aina sitä, että mennään koulutukseen, vaan että 70% asioista opitaan työtä tekemällä. Että sitten se ehkä menee sellaiseen sisäiseen urakiertoon tai johonkin tämmöisiin uusien vastuiden ottoon tai muuhun. Ja sekin on tapa oppia uutta, ei pelkästään siinä, että menee ulkoiseen koulutukseen ja on siellä 2 päivää ja tulee takaisin. Tuohon ehkä vielä yhtenä teemana, että kysyit, että niin kuin mikä on yrityksen vastuu kouluttamista, mutta kyllä mä nostaisin myöskin se, että mikä on yksilön vastuu. Että kyllä tässä niin kuin silleen on ollut hetkiä elämästä, olen vähän ollut silleen, että hupsista keikkaa, että onko suutarilapsella kenkiä, kun mä oon tehnyt kuitenkin henkilöstön kehitystä niin kuin työkseni, niin sitten jossakin kohti silleen, että nyt ei ole kyllä Jaakko tainnut ihan hetkeen mitään opiskella, että pitäisiköhän ryhtyä. Ja se on myöskin erittäin riemullista, kun sä huomaat, että sä itse asiassa tiedät jo aika paljon näistä asioista ja sitten sä pystyt yhdistelemään siihen vanhaan, eli se oppiminen myöskin tietyllä tavalla käy nopeammin. Joo, nyt mä nostan semmoisen vähän AY-hatun päähän ja puhun siitä, että meiltähän loppuu aikuiskoulutustuki. Ilmeisesti jotain korvaavaa järjestelmää ollaan toki tekemässä, mutta sitten ei ole ainakaan vielä tullut. Ja sitten se, että esimerkiksi verotuksesta poistui koulutusvähennys, niin nämä on tietysti sellaisia asioita, mitkä myöskin vaikuttaa siihen elinikäiseen oppimiseen tai enemmänkin niin kuin siihen oppimattomuuteen. Et nyt se jää kyllä sitten niin kuin yritysten ja yksilöiden vastuulle enemmänkin se jatkuva oppiminen ja kouluttautuminen. Ja palaan vielä siihen, mitä sanoin äsken, että fiksu organisaatio kyllä huolehtii siitä, että eri-ikäiset ihmiset saa sitä koulutusta ja nimenomaan niin kuin yksilöllistä ja erilaista ja eri-ikäisille tarkoitettua koulutusta muokattuna. No, Duunitori teki vuonna 2022 kansallisen rekrytointitutkimuksen, johon vastasi yli 500 rekrytoinnin sekä muun henkilöstöhallinnon, viestinnän, markkinoinnin ja liiketoiminnan johdon ammattilaista. Ja tässä kuva niistä tuloksista. Tässä kysyttiin siis, että mistä syystä yli 50-vuotiaiden on vaikeampi työllistyä kuin nuoremman. Ja iän vaikutus rekrytointipäätöksiin ei näytä olevan ihan yksiselitteinen. Vastanneesta vain noin 16% arvioi, että ikään liittyvät ennakkoluulot tai suoranainen ikäsyrjintä vaikuttaisi rekrytointipäätöksiin. Mitä tuumaatte tästä? Osoitetaanko liikaa syyttävää sormea työnantajia ja rekrytoijia kohtaan, jos ei yli 50-vuotiaat työllisty? Jari. Mä voin tarttua nyt tuohon palkkavaatimuskysymykseen ja pelkoon eläkemenoista, niin kyllä mun kokemus on, että moni työuransa loppupuolella oleva on jo valmis niin kuin tinkimään siitä palkastaan, ei enää niin kuin haluakaan välttämättä edes niin vaativiin tehtäviin kuin on ollut aikaisemmin, vaan antaa niin sanotusti tilaa nuoremmille. En tarkkaan tunne nyt, mikä porukka tähän nyt vastannut, että jos tässä on työnantajat ja rekrytoijat vastanneet, että onko toi enemmän olettamus vai tieto? Minä en tiedä sitä. Sitten kun puhutaan eläkemenoista niin mun ymmärtääkseni lainsäädäntö on tässä nyt kuitenkin tullut vastaan, että eikö tämä ole niin, että nykyään ei ole merkitystä, minkä ikäinen työntekijä on niin kuin työeläkemaksujen suhteen, mitkä työnantajille tulee. Että sekin on ikään kuin poistunut, mikä on hyvä asia. Niin, ja myöskin sitten mun ymmärtääkseni yli 55-vuotiaalta, niin jos jää työkyvyttömyyseläkkeelle, niin siitä ei sille viimeiselle työnantajalle tule kaikki maksut niistä. Just näin. Sekin on yksi tämmöinen myytti, joka vielä yhä edelleen elää itse asiassa osalla työnantajista. Haluaisin kyllä tuoda vähän ehkä tämmöisen kriittisen näkökulman tähän sillä tavalla, että olipa se 10 vuoden osaaminen 30 tai 50 tai 60 mitä vaan, niin jos se on kokemuksena olemassa, niin kokemuksesta pitää maksaa. Se on tavallaan se niin kuin reilu korvaus siitä, että sitä kokemusta on. Ja sitten sekin näkökulma, että mitä sillä rahalla saa. Että sekin on niin kuin laatukysymys myöskin siinä mielessä, että jos on kokemusta ja peilipintaa ja muuta, niin toki sitten niin kuin on eri asia. Että se tehokkuuskysymyskin on siellä sitten. Tai sitten jos on semmoinen juniorimpi, joka tulee opettelemaan. Ja heitäkin tarvitaan sinne organisaatioon, mutta ymmärrettävästi sitten esimerkiksi palkkataso on ihan oikeinkin, että se on erilainen sitten. Joo.
Mä juttelin tuossa vähän aikaa sitten Finanssiala ry:n kanssa ja heillä on alkamassa oma hanke nyt 50 työurien jatkamisesta. Ja siellä puhutaan minusta semmoisesta ihanalla termillä kuin monipolvinen työura, joka tarkoittaa sitä, että siellä työuran niin kuin päätöksessä tai siellä loppupuolella niin se ura voi mennä eri tavoin niin, että siellä sä voit olla välillä vaikka esihenkilönä ja sitten sä voit olla välillä asiantuntijana. Ehkä sun ei tarvitse lopettaa siellä niin kuin pomojen pomona sitä työuraa, vaan sä voit lopettaa sen sitten semmoisessa sopivassa positiossa. Ja se vaatii mun mielestä myöskin meiltä sellaista tietynlaista asennemuutosta, että tämä yhteiskunta ei odota, että kaikki aina lopettaa uransa huipulla, vaan että on ihan ok, että se polveilee se työura siinä loppuvaiheessa, mihin vaan, niin silloin ehkä se myöskin laskee pelkoa noista korkeimmista palkkavaatimuksista muun muassa. Ja ajatellaanko, että pitää heti saada tietty positio, kun on tällainen tausta. Ja sitten se tuosta vähän samaa tematiikkaa varmaan tuossa Minjan kanssa, että semmoista niin kuin monikanavaisuudesta. Että yrityksessäkin hirveän helposti mennään siihen, että mehän tarvitaan joku 5 päivää viikossa toistaiseksi voimassa olevalla työsopimuksella, mutta eihän näin välttämättä ollenkaan ole. Yrityksessä saattaa riittää, että meillä on joku vaikka 3 päivää viikossa ja joku voi olla halukas myös tekemään sitä. Eli tavallaan sekin, että joku saattaa olla niin, että olen palkkatyössä osittain, teen yrittäjänä osittain ja sitten olen jossakin projektissa vaikka osittain. Että sehän on hirveän niin kuin yleistyvä tapa tehdä työtä, eikä niin, että ollaan 40 tuntia viikossa, vaan niin kuin yhdessä paikassa. Siihen toki liittyy sit paljon niin kuin lainsäädännöllistä problematiikkaa, tai sitten jos haetaan työttömyysetuutta jostakin, niin toki ne tilanteet on sitten niin kuin omanlaisiansa, mutta näkee enenevissä määrin myöskin tätä. No fakta on myös se, että osa työnantajista tosiaan näkee kokeneiden osaajien palkkaamisessa riskejäkin, ja katsotaan, tässä on kuva Eläketurvakeskuksen vuonna 2021 teettämästä tutkimuksesta. Siinä yli puolet kyselyyn vastanneista työnantajista arvioi, että yli 55-vuotiaiden työnhakijoiden kohdalla esimerkiksi mahdollinen korkeampi palkkataso, just mistä juteltiin, ja huoli tietojen taitojen vanhentumisesta saatetaan nähdä esteenä palkkaamiselle. Vastaavasti lähes 70% vastanneista ei nähnyt riskiä siinä, että kokeneemmalla työnhakijalla työuraa on jäljellä vähemmän. Rehellisesti, onko konkarin palkkaamisessa, mitkä on ne riskit, mitkä aidosti työnantaja siinä pohtii palkkausvaiheessa? Niin, ken alkaa? No, jos mä vaikka vähän pohdin palkkatasokysymystä, kyllä tämä yrityksessä näkyy joka ikäluokassa. Tavallaan se, ja kyllähän markkina myöskin kertoo sitä, että sitten jos on paljon osaajia, niin palkkatasot ehkä vähän alenee. Sitten mitä harvinaisempaa osaamista, mitä vähemmän sitä on tarjolla, niin palkkatasot nousee noin niin kuin karkeasti sanottuna. Että kyllä se tavallaan se palkkatasokysymys on konkareissa, mutta on toki siis nuoremmissakin ihan riippuen siitä, että mitä haetaan ja minkälaisessa markkinatilanteessa myöskin. Että ihan en osaa tätä ehkä niin kuin ikään kuin pelkästään konkarikysymykseksi. Aivan. Joo. Mun mielestä niin kuin osa sitä työnhaun opettelua on myöskin se, että sä selvität, että minkälaiset palkkatasot on. Että ei kuvitella, että jos mä pääsen päälliköksi, niin mulla on heti 10 000 liksa ja näin poispäin. Ja yksi asia, mikä tätä tulee auttamaan mun mielestä, on se palkka-avoimuusdirektiivi. Että siellä jos näkyy heti se haitari esimerkiksi, että mikä kuuluu mihinkin työn paikkaan. Sitä ei tosin ole pakko siinä ilmoituksessa ilmeisesti sitten jatkossakaan olla, mutta se täytyy ilmoittaa kuitenkin sitten tietyssä vaiheessa sitä prosessia, niin se varmasti myöskin sitten tiputtaa sellaiset turhat hakemukset pois. Eli sitten se on ihan niin kuin sanottu, että se menee tähän kategoriaan ja sillä hyvä. Kyllä. No poimitaan mukaan, mennään eteenpäin. SAK:n työttömyysbarometri. Yli 50-vuotiailla on vähemmän työpaikkahaastatteluja kuin nuoremmilla. Mistä näette, että tämä johtuu? Eikö heitä kutsuta vai onko se juuri tämä, mistä Jarikin on puhunut, että se taito hakea myös työpaikkaa? Mä väittäisin, että se on yksi keskeinen syy, että ei osata sanoittaa sitä hakemusta niin. Ja moni ei ymmärrä, mikä sen hakemuksen merkitys on. Sähän haet sillä haastattelupaikkaa.
jotta sä voit osoittaa sitten, kuinka osaava sä oot, kuinka motivoitunut sä oot. Sillä ei haeta lopullista työpaikkaa. Tämä on niin yksi, mitä mä yritän alleviivata aina, että sä haet työhaastattelupaikkaa. Se on prosessin seuraava vaihe. Aivan. Tuossa ehkä mä nostasin semmoisen asian esille, että kun katsoo rekrytointia tekeviä henkilöitä yrityksissä, niin mulla on jotenkin semmoinen peukalotuntuma on, että hyvin useasti he ovat uransa alkupäässä olevia ja ihmiset vaan tuppaa suosimaan itsensä kaltaisia ihmisiä. Ja tämä niin kuin mä en osoita niinkään heitä, vaan osoitan sormella itseäni, koska mä huomaan sen saman biaksen, kun mä oon tehnyt henkilövalintoja. Että mun pitää niin kuin hetkeksi aina pysäyttää, että hei, mitäs nämä nuoret? Että nämä pitää katsoa pikkusen eri silmälaseilla nämä kaverit täältä läpi, että ketä täällä on hakemassa. Ja tuosta on itse asiassa on tehty tutkimusta, en muista enää tutkivaa tahoa, mutta oli haastateltu rekrytointia tekeviä henkilöitä. Ja nuoret rekrytoijat sen tutkimuksen mukaan ihan avoimesti myönsi, että he syrjii iäkkäitä työnhakijoita. Eli siinä mielessä yksi ratkaisu niin kun tietyllä tavalla, mitä ehkä työnantajapäässä voi tehdä, niin pitäkää huolta, että teillä on rekrytoinnissa myöskin konkariosaajia, koska he osaa katsoa sitten konkareita konkarilaseilla ja ymmärtää sen, mitä siellä on olemassa, mihin heidän osaamisensa sopii. Toisaalta anonyymi rekrytointi on se, mistä on puhuttu paljon, niin se on kyllä yksi lääke myöskin siihen. Että voin sanoa, että juuri olen palkkaamasta yhtä ihmistä ja on menossa kohta lopulliseen päätöksentekoon tämän. Ja joku kysyi multa, että no minkä ikäinen hän on. Mä sanoin, että en mä tiedä. Sopiva ikäinen. No jos ne hakemukset tehdään tekoälyllä, niin onko siellä kohta joku tekoäly, joka lukee ne läpi ja kertoo, että... No, tästähän nyt niin kuin keskustellaan jopa kuumeisesti tällä hetkellä, että mikä se tekoälyn rooli täällä on. Olen nähnyt jopa sellaisia työpaikkailmoituksia, että emme käsittele hakemuksia tekoälyllä, vaan ihminen lukee ne. Tällaistakin saatetaan kirjoittaa tällä hetkellä sinne. Mun näkemys niin kuin tekoälystä yhäkin, mä kertaan sitä, se on hyvä sparrikumppani, mutta ei mitään lopullista tekstiä sillä pidä mun mielestä tuottaa niin työhakemukseen kuin sitten, en tunne kovin hyvin sitä rekrytoivaa puolta, että siellä varmaan tullaan hyödyntämään sitä joka tapauksessa kohta ja paljon. Tuossa ja mä ehkä jatkan tuohon, että eihän tämä tekoäly sinällään mikään uusi asia ole. Kun olen valmentanut LinkedIn, että kuinka tehdään LinkedIn-profiilia itselle, että sillä saa töitä, niin käytännössä kyllä sun pitää miettiä se, että se hakukone löytää sut sieltä. Että jos olet esimerkiksi LinkedInissä, jossa on Suomessakin 2 miljoonaa, 3 miljoonaa ihmistä, jos sä haluat tulla löydetyksi oman alansi osaajana, niin sun pitää aika tarkkaan miettiä, että mitä sä kirjoitat ja minne sä kirjoitat. Et siinä mielessä tämä ei ole mikään niin kuin ihan uusi asia. Ja samaten sitten, jos on iso tämmöinen niin kuin avoin työnhakijatietokanta, niin kyllähän se hakusanoilla tehdään se työ. Sulla ei tarvitse olla, sanotaan, 100 hengen porukassa. Jos sulla on 100 hakijaa tiettyyn työnhakuun ja sun pitää tietty osaaminen löytää sieltä, niin aika paljon se on hakukonetyöskentelyä ollut jo 10, 15, 20 vuotta. Että ei tämä ole mikään uusi asia. Aki Alruut, hän kirjoitti muutama vuosi sitten Duunitoriin kolumnin, jossa vähän kieli poskessa sitten listasi usein kuultuja ennakkoluuloja, mitä me tuossa alussakin vähän käsiteltiin, ja väitteitä konkarista. Mitkä ovat teidän kokemuksenne mukaan nyt ne tehokkaimmat keinot purkaa näitä ikämyyttejä? Hän on hidas, hän on jäähdyttelijä, teknofobikko. niin tästä siitä asenteesta puhuttiin. Miten se muutos tehdään, kun sitä ei mihinkään lakipykälään voi paljon kirjoittaa? No sepä, tämähän on, niin kuin tunnen Akin henkilökohtaisesti ja hyvin hänelle tyypillinen tapa provosoiden kirjoittaa juttuja, että saa sitten keskustelua aikaiseksi. Meillä on paljon semmoisia myyttejä Suomessa. Me ollaan niin kuin negatiivisten sanontojen luvattu maa jo lähtökohtaisesti, mutta kyllä se, että niin kuin pyrkii tuomaan sille työnhakijalle sitä tietoutta, että hei, sulla on kaikki valta itselläsi nyt tehdä mahdollisimman hyvin niin sanotusti dokumentit kuntoon
Jaakko puhuu tästä LinkedInistä. Se on, by the way, se on ihan numero 1 rekrytointikanava. Jos et sä tee sitä profiilia siellä hyvin, niin sä et tule löydetyksi suoraan, kun konsultti ei löydä sinua siellä. Eli tämmöiset asiat pitää niin kuin tuoda ihan faktojen kautta. Laitetaan nämä asiat kuntoon, niin sit sä oot ihan samalla viivalla kuin kuka muukin. Ei se LinkedInin algoritmi tunne sitä, kun siellä on LinkedInin määrittämät termit niille skilleille, osaamisille. Ei se tajua katsoa, minkä ikäinen tämä hakija on, vaan se katsoo, onko sillä sitä skilliä, minkä se rekrykonsultti on sinne recruiter-työkaluun kirjoittanut. Eli tämmöiset myytit voi purkaa ihan kertomalla, miten tämä itse asiassa faktisesti menee. Aivan. Itse asiassa muistaakseni Katri Keskinen kirjoitti viime vuoden puolella väitöskirjan näistä asioista ja hän totesi siinä, että ageismiin kuuluu niin kuin ikäsyrjintä ja asenteet ja sitten oli vielä joku 3. asia ja kyllä hän totesi siinä ihan suoraan, että asenteet on ne, jotka on niin kuin lainsäädäntö oli se 1, että asenteet on se, mikä on se vaikein muutos ja näitä samoja keinoja, mitä me ollaan nyt tässä puhuttu, niin varmasti voi käyttää niiden asenteidenkin muutokseen, mutta mä sanoisin vielä tuosta viimeisestä kohdasta, joka ehkä liittyy siihen mun yhteen vähän hassun hauskaan kuulemaan asiaan, että fiksu pomohan palkkaa itseään fiksumpia. Pääset paljon helpommalla. Kyllä. Mutta tietysti rekrytointi ei ole mitään hyvän tekeväisyyttä, eli halutaan sinne osaamista, joka palvelee sitä yritystä. Miten näette, aikaansaannosten kautta. Kyllä. Miten näette, että sellaiset yritykset pärjäävät, jossa juuri tämä ikädiversiteetti on otettu huomioon, jota nyt ajetaan jopa tällaista sertifikaattia siihen? Joo, tutkimusten mukaan ne pärjää paremmin ne yritykset, joissa on monipuolisesti se ikädiversiteetti huomioitu erilaisia ihmisiä. Että mun yksi kaveri kerran sanoi, kun hän joutui myös ikäsyrjinnän kohteeksi rekrytoinnissa ja sanottiin, että meille palkataan vaan niin kuin 25-vuotiaita, niin hän sanoi musta niin fiksusti, että minkälainen on sellainen yritys, jossa on ihan kaikki samanikäisiä, että mitä niin kuin osaamista ja kehittämistä sieltä voi tulla, jos kaikki, ja nyt en halua sanoa, että 25-vuotiaat olisi huonoja työntekijöitä, vaan että jos organisaatio on ihan sama sitten, että onko ne kaikki 50-vuotiaita, niin sittenkin voi kysyä samalla tavoin, että miten se organisaatio kehittyy. Ja sitten tullaan ihan tämmöiseen asiaan, että jos sä palkkaat samalla hetkellä samanikäisiä ihmisiä, niin sulla on 20 vuoden päästä ongelma, koska ne jää samalla hetkellä eläkkeelle. Näin. Mä toivon sydämeni pohjasta, että valtameren takaa lähtenyt käsittämätön liike DEI-konseptin, Diversity, Equity, Inclusion-konseptin torppaamisesta monissa isoissa organisaatioissa ei tulisi meille, vaikka me omaksutaan Suomessa aika paljon amerikkalaisia toimintamalleja, koska ne yritykset, jotka ymmärtää sen konseptin juurta jaksain, niin heillä kyllä tulee niin kuin hommat menemään ja ymmärtääkseni ne on yleensä tuottavampia sen takia, että ihmiset voi paremmin niissä organisaatioissa. Ja sitten vielä ehkä lisäisin siihen, että pidetään sitä asiaa keskustelussa, niin kuin me tehdään nyt. Ja sitten toisaalta yrityksissä niin kuin mietitään se asia esimerkiksi, jos halutaan monenikäisiä ihmisiä, niin kaikki tällaiset käytännön jutut esimerkiksi, että mitä etuja tarjotaan. Että välttämättä sitten kaikenikäisiä ei kiinnosta samat asiat enää. Ei halua ehkä niitä jotain hiihtoviikonloppuja poissa kotoa tai ei halua biljardipöytiä tai ei halua mikä se sitten onkin. Että tavallaan semmoisissa asioissakin huomioita siellä yrityksissä sitten se, että ikään kuin toivotetaan tervetulleeksi ja tehdään sellainen ympäristö, missä kaikenikäiset myös viihtyy. Aivan. Poimitaan mukaan katsojakysymyksiä, kiitoksia niistä. Täällä kysytään, miten etätyömahdollisuuksia 55 plus tai 66 plus konkareille työllistymismahdollisuuksiin, etenkin ottaen huomioon mainitun maantieteellisen sijainnin töitä kotimaasta tai ulkomailta. Eli rekrytilanteissa niin nähdäänkö mahdollisuus myös siihen yhä enemmän, että etänä voidaan sitten tehdä hommia, jos ei halua muuttaa? Mä en näe tätä ikäkysymyksenä lähtökohtaisesti ollenkaan, että kyllä tänä päivänä työelämässä olevilla kaikilla on valmiudet etätyöskentelyyn tai hybridityöhön tai millä nimellä näitä halutaan kutsua. En näe ikäkysymyksenä ollenkaan. Se niin kuin saattoi olla vielä 5 vuotta, vähän reilu 5 vuotta sitten ikäkysymys, mutta se koronan jälkeen niin se on jokaisessa firmassa ollut 2 vuotta
suurin piirtein ihan jokapäiväistä leipää, niin kaikki ne valmiudet on kyllä tullut siihen. Se menee enemmänkin, että se on niin paljon enemmän henkilöstä kiinni, että mikä hänen preferenssinsä on. Kyllä. Joo, se on iso johtamiskysymys myöskin, että etäjohtaminen on ihan oma taitonsa sekin. Ja sitten tietysti tavallaan paljon puhutaan myöskin siitä niin kuin oman tavallaan semmoisen niin kuin oma-aloitteisuuden ja itsensä johtamisen ja muita taitoja, ja niitäkin löytyy ja puuttuu joka ikäryhmästä kyllä. No tämän osuuden loppuun ehkä tämä ei ole kysymys, vaan enemmän kommentti täältä katsojalta. Työuralla kannattaisi koko ajan olla etukenossa. Perinteisten kehityskeskustelujen rinnalla olisi hyvä käydä säännöllisesti luottamuksellisia keskusteluja omasta elämäntilanteesta ja urasta, työnantajan tarjoamana tietysti organisaation ulkopuolisen ammattilaisen kanssa, elämänhallintaa ja vastuunottoa omasta elämästä koko työuran ajan. Varmasti hyödyttäisi niin yhteiskuntamme kuin voittoa tavoittelevia yrityksiäkin. Eli tällaista kommenttia. Saako siihen heittää kommenttia? Saa, ehdottomasti. Mieleni tekee erittäin hyvin nähty asia. Todellisuus on se, että tämmöiset puolivuosittain tai vuosittain käytävät tavoitekeskustelut, ne on vanhanaikaisia sinällään. Uuden aikaisempi malli on, että toki niitä käydään, mutta niissä mieluummin tarkastellaan sitä, miksi se tehtävä on tärkeä. Käydään se todella tärkeä keskustelu siitä, että se motivaatio syttyy siihen tekemiseen. Ja sitten vielä toinen, mennään tämmöisiin viikoittaisiin tai joka toinen viikko oleviin bi-weekleihin, one-on-oneihin, niin kuin organisaatioissa sanotaan, jossa varataan esihenkilön ja tiimiläisen välille vaikka vartti kerran 2 viikkoon. Voidaan puhua mistä vaan. Joo, työsopimuslaissa on ihan lain kohta, jossa sanotaan, että 55 vuotta täyttäneiden kanssa tulisi käydä näitä keskusteluja. Me ollaan itse asiassa viety niitä vielä nyt sitten, haluttu nostaa sitä enemmän vielä esille. Me ollaan viety työehtosopimuksiin näitä pykäliä. Vähän on tullut sellaista, että ei nämä nyt oikeastaan kuulu tänne työehtosopimukseen, mutta kyllä me niitä ollaan sinne saatu. Ja musta se on ihan hyvä semmoinen, sitä työehtosopimusta kuitenkin katsoo sekä työntekijät että työnantajat, niin semmoinen muistutus, että näitä on todella hyvä käyttää. Niitä on vähän erilaisilla muotoilulla tehty. Ehkä lisänä vielä haastaisin sellaisen asian, että miksi käydä keskustelua pelkästään sen hetkisen esihenkilön tai sen hetkisen työnantajan kanssa. Että jos on mahdollisuus vaikka ostaa itselleen sitä valmennusta ikään kuin sen kaiken ohessa tietyllä lailla, niin se on ehkä myöskin semmoinen, niin kuin, että sinä henkilö itse vie sitä asiaa niin kuin omaa uransa eteenpäin ja niitä omia mielenkiinnon kohteita, ei pelkästään sen yhden yrityksen kanssa. Aivan. No tässä tulikin jo hyviä kehitysideoita, joten siirrytään seuraavaan osuuteen vielä ja otetaan tarkasteluun nämä hyvät kehitysideot jatkoa ajatellen. Avaimia kohtaannon kehittämiseen. No niin, eli millaisilla ideoilla sitten eteenpäin ja parantamaan yhä konkareiden työllistymistä? Työ- ja elinkeinoministeriö sekä sosiaali- ja terveysministeriö käynnistivät keväällä 2024 selvityshankkeen, joka tarkastelee kokeneiden osaajien työmarkkinatilannetta. Työministeri Arto Satonen ja sosiaaliturvaministeri Sanni Grahn-Laasonen nimittävät selvityshenkilöksi entisen työministerin Jari Lindströmin. Ja tässä ohessa sitten poimintoja tämän selvityksen ensimmäisestä osasta saaduista tuloksista kehittämiskohteiksi. Yksilöllinen työurasuunnittelu, osaamiskartoitukset, jatkuva oppiminen, paljon tällaisia asioita, mitä tässä on nyt tullut esiin. Mihin näkisitte, että erityisesti pitäisi kohdentaa huomio näistä? Tuolla on myös rekrytointi- ja työnhakuosaamisen kehittäminen. He ovat näköjään kuunnelleet meitä tämän keskustelun aikana, Jari. Tässä on mielenkiintoinen tilanne. Juuri tällä päivämäärällähän Jari Lindström ja kumppanit esittelee tämän loppuraportin tästä, että nyt on niin kuin paljon tietoa saatavilla tästä. Osaamiskartoituksiin nappaan kiinni. Mä laventaisin tuota käsitettä osaamis- ja motivaatiokartoitukset, eli sellainen, että ihminen itse arvioi sitä omaa osaamistaan, mutta myös motivoitumista. Ja siinä yksi ihan semmoinen konkreettinen työkalu on, että miettii omaa tehtäväkuvaa vaikka vuoden eteenpäin ja miettii, minkälaisia asioita siellä on, niitä niin sanottuja tehtäväkokonaisuuksia. Ja pyrkii tekemään niistä tämmöisen kartoituksen, mitä mä osaan, kuinka hyvin mä tämän tehtäväosion osaan ja miten motivoitunut mä oon tekemään niitä. Eli saa vähän lisää sellaista pureskeltua tietoa siitä omasta toimenkuvastaan.
näitä kun näkisi enemmän, niin alkaisi niin kuin tapahtua sitä, että työntekijä ottaa itse silloin vastuuta siitä asiasta. Mä nappaisin ehkä tuohon jatkuvaan oppimiseen ihan siis joka ikäluokassa. Ei varmasti ole enää sellaisia töitä, että kun sen aloitan joskus, niin mitään ei tapahdu 30 vuoteen. Että voi tehdä ihan samoilla opeilla vuosikymmenestä toiseen. Myöskin urat puhuttiin tästä polveilevuudesta aikaisemmin, että kyllä niitä nivelkohtia tulee tiheämmin uskoakseni, kun aikaisemmin on tullut, mistä sitten tulee ihan suoraan se vaade siitä, että uutta täytyy oppia ja pääsee oppimaan. Joo. Mä oikeastaan tuohon yksilölliseen työurasuunnitteluun vähän samaa, mitä Pia sanoi, niin halusin siihen vielä puuttua, että musta olisi kiva, että me ruvettaisiin puhumaan vaikka sitten siitä monipuolisesta työurasta tai sitten semmoisesta, niin kuin puhutaan palvelumuotoilusta, niin se voisi olla sellaista työuramuotoilua vaikka toisaalta nimeltään. Ja sitten toiselta se, mitä tässä nyt ei ole, niin jos ajatellaan näin, että meillä on esimerkiksi se syrjintälainsäädäntö on ollut yli 20 vuotta voimassa ja siltikin meillä niin kuin ihmiset kokee sitä ikäsyrjintää näin paljon, niin ehkä siinä sitten kuitenkin vaikka sanotaan, että lainsäädäntö on kunnossa, mutta onko se nyt sitten ihan oikeasti kunnossa? Että Kaliforniassa on semmoinen Job Fairness Act esimerkiksi, jossa on sanottu ihan suoraan se, että jos sä pyydät vaikka työtodistuksia tai koulutodistuksia, niin ne pitää pystyä antamaan niin, että se on täysin niin kuin anonyymi että siellä ei näy mitään tunnistetietoja eikä vuosilukuja tai muuta. Ja jotenkin ehkä sen anonyymin rekrytoinnin semmoisen vielä niin kuin hevimmän tuonnin niin kuin tuohon rekrytoinnin osaksi ihan niin kuin lainsäädännöllisesti, niin voisi olla hyvä asia. Kyllä. Niin, miten näette, miten voisimme myös tukea sitten työnantajia tunnistamaan paremmin yli 50-vuotiaiden työnhakijoiden sitä osaamista, jos sitten se sanottaminen ei ihan vielä ole hallussa tai sitä parannetaan, niin onko sieltä työnantajapuolelta jollaisia keinoja sitten myös tunnistaa paremmin sitä osaamista? Mulla tulee, tai olen pitkään jo miettinyt sitä, että tämmöinen niin kuin organisaatiot, jotka osaa hyödyntää hiljaisen tiedon siirtämistä, niin he niin kuin tulee jatkossa menestyyn paljon, koska nämä konkarit, heillä on todella paljon hiljaista tietoa ja eläköityessään voi olla, että se tieto lähtee sitten heidän mukanaan pois siitä organisaatiosta. Eli jos olisin itse niin kuin siellä organisaatiossa, jossa mulla on kuitenkin ikädiversiteetti toteutuu hyvin, että on monenikäisiä ihmisiä, niin mä tekisin tietoisesti tällaisia mentorointiohjelmia sinne talon sisälle, jossa sitten kokenut henkilö mentoroi nuorempaa ja tuo sitä hiljaisen tiedon siirtoa. Tässä yksi tämmöinen konkreettinen esimerkki. Ja ehkä senkin ymmärtäminen, että kuinka paljon tavallaan rekrytointi, se on niin kuin oma ammattitaitonsa. Ja ymmärtää sen, että kuinka paljon tavallaan se vaihtuvuus maksaa yrityksissä. Että kuinka näitä tutkimuksiahan on siitä, että jos asiantuntija lähtee, niin kuinka monen kuukauden palkkaa vastaava summa, tavallaan ei pelkästään tämmöiset palkkakustannukset, vaan niin kuin liiketoiminnalliset, tavallaan mikä niijaus siinä ehkä otetaan siinä tuottavuudessa ja ihan niin kuin liikevaihdon generoinnissa. Niin se on ainakin hyvä ymmärtää, että ne on ihan merkityksellisiä päätöksiä yrityksessä. Sitten jos me keskitytään vaan siihen ikään, niin jääkö ne ihmisen niin kuin ne yksilölliset ominaisuudet huomaamatta siitä, että ehkä pitäisi päästää siitä iästä vaan irti. Mitä se tehdään? Jutelkaa ihmisten kanssa. Että omalla tavallaan, niin kun, mitä mä oon itse tuommoisia konkariosaajia on niin rekrykoulutuksiin nimenomaan haastatellut kymmeniä, niin kyllä se, niin kuin se nimenomaan sen yksilön kanssa, kun käy sen työhaastattelu tai sen ohjelmavalintahaastattelun, niin kyllä se niin kuin aika paljon sen keskustelun kautta tulee ja sitten sen kautta tulee myöskin se yksilön ihan se persoona, motivaatio, osaamiset, niin ne tulee sen kautta, että omalla tavallaan se ensimmäinen steppi on ehkä se, että niin kuin nimenomaan pääsee sitä paperihausta siihen haastatteluun. Ja sitten kun pääsee haastatteluun, niin sitten pystyy tekemään jo paljon enemmän asioita. Asenteesta puhuttiin paljon, hypätään tai voidaan laittaa tuohon ruutuun tässä niin kuin asenteet ja käytäntö.
oli vielä näistä, päästiin aika paljon. Näettekö tässä nyt, kun on mediankin edustaja paikan päällä, minkälainen rooli medialla on sitten myös joko hälventää näitä tai vahvistaako media kenties asenteita yli 50-vuotiaisiin liittyen yli 50-vuotiaisiin työntekijöihin? Millaisia tarinoita nähdään tai pitäisi nähdä? Useinhan me nähdään, tai me luetaan mieluummin semmoisia vähän ehkä negatiivissävytteisiä uutisia. Kriisit on aina paljon mielenkiintoisempia kuin se, että joku on onnistunut jossain. Että kyllä mä siitäkin huolimatta mä toisin vaan enemmän ja enemmän niitä onnistumistarinoita ja niitä positiivisia asioita esille. Toi on ihan hirveän hyvä idea minusta juurikin se, että tuodaan niitä onnistumisia, niitä tarinoita esille, että onko se vähän semmoinen kaksiteräinen miekka sitten toisaalta, että kun se tarinankerronta ja se kieli luo kuitenkin sitä asenneilmapiiriä ja sitä todellisuutta, että jos joka tuutista nyt vaan tulee sitä, että 50+-vuotiaat ei työllisty, niin onko se sitten, tavallaan se on hyvä, että sitä pidetään sitä keskustelua yllä, koska eihän se muuten muutu se asia. Mutta ehkä just sillä tavalla, että enemmänkin just se, että no miten tämä nyt lähtee sitten niinku muuttumaan tämä, että ei vaan niinku semmoista surkuttelua. Kyllä. No sitten tähän loppuun, hyvät konkarit, vielä kiteyttäen, millaisia vinkkejä ja neuvoja sinulla olisi antaa juuri nyt tätä lähetystä katsovalle konkarille, joka nyt hakee ehkä sitä uutta paikkaa ja työelämässä vielä? Niistä lähdetään kierros liikkeelle. Tämä on ehkä helppo sanoa näin, mutta mä sanoisin, että kannattaa vähän pysähtyä miettimään niin kuin sen boksin ulkopuolelta ja miettiä, että jos se tuntuu, että mä oon 100 ja 200 ja 300 työhakemusta lähettänyt ja mikään ei mene eteenpäin, että onko mulla joku semmoinen ominaisuus ja osaaminen, mikä ihan oikeasti motivoi mua itseeni, mutta mistä voisi olla jollekin organisaatiolle hyötyä. Ja sitten mä kehotan myöskin ihan rohkeasti miettimään vaikka sitä yrittäjyysvaihtoehtoa. Ja yksi vinkki vielä, tulkaa uusi Joura-tapahtumaan syyskuussa. Mä jatkaisin tästä aikaansaannoksista, mutta mä etenen nyt siihen kolmanteen teesiin, eli motivaation sanottamiseen. Ihmisellä on niin kuin lyhytkestoisia motivaatiotekijöitä ja on pitempikestoisia motivaatiotekijöitä. Ja ne on näin konkarina 69 syntynyt, niin Rochesterin yliopistossa aloitettiin silloin tutkimaan motivaatiotekijöitä. Ja sisäinen motivaatio on se pitkäkestoinen motivaatio, eli opettele sanoittamaan oman sisäisen motivaation tekijöitä. 3 päätekijää, eli siellä on tätä omaehtoisuutta, onnistumiskokemuksia ja yhteenkuuluvuutta kautta merkityksellisyyttä. Eli nämä kaikki palvelee toisiaan. Kun sä paketoit sen hyvin, niin sitten sä pääset työhaastatteluun. Loistavaa. Pia? No mä nostaisin ehkä verkostoitumisen merkitystä. Tavallaan sitä, että mikä se itselle on se ominainen tapa, että olkoon, että se on linkkarissa, olkoon, että se on jossain muualla tapahtumissa ja sitä verkoston aktivointia, mistä Jaakkokin puhui aikaisemmin, niin se on varmaan yksi semmoinen ihan hirveän tärkeä. Suurin osa työpaikoista menee niin, että ne ei ole koskaan missään auki. Eli vähän liittyy siihen piilotyöpaikkakysymykseenkin tietysti. Että yritysten on hirveän paljon helpompaa tavallaan, että kun heillä on valmista verkostoa, niin sitten sieltä ottaa osaajia kuin lähteä siihen aikaa vievään ja kalliiseen rekrytointiprosessiin. Mitäs tuohon vielä lisäisin? Sanotaan, että ehkä mä nyt nostan tässä niin kuin hankekollegan hanketta, eli Vantaan Kohtaanto plus 50 hankkeen päätösseminaari. Jos et ole katsonut, niin ehdottomasti ottaa katsontaan ja ota se heti, koska se loppuu huhtikuun lopussa, se tallenne ei ole enää saatavilla. Eli katsokaa se nyt. Se on niin kuin erittäin hyvin käytetty 2 tuntia. Ja ehkä sitten yritykselle mä palaan tuohon niin kuin ikärekrytoinnin teemaan sillä tavalla, että varmistakaa, että teillä on rekrytoiva tiimi on ikädiversi, koska se tuo automaattisesti myöskin teidän rekrytointiin ikädiversiteetin. Me ihmiset tykätään itsemme kaltaista ihmistä, sille ei mitään voi. Yritys voi tehdä sen, että se varmistaa, että on monenikäisiä rekrytoijia töissä. Kyllä. Taisi olla ihan alussa, kun aloitimme, niin joku sanoi, että ylpeästi konkari. Kyllä. Varmaan sillä asenteella. Suuri kiitos teille, hyvät keskustelijat, näistä arvokkaista ajatuksista ja keskustelusta. Ja on tullut aika vetää yhteen tätä kaikkea kuultua.
Avaimia kohtaannon kehittämiseen. No niin, sulla onkin tässä sitten sellainen haaste niputtaa yhteen kaikkea kuultua. Minna Ollikainen, olet Tulevaisuuden työmarkkinat-hankkeen aluekoordinaattori. Millä mielen kuuntelit tätä meidän keskustelua tässä? No todella hyvillä mielin, että on ollut ihan todella hyvä fiilis täällä itse studiossa, mutta sitten seurannut vähän tuota chattia, että tässä on niinku sieltä paljon tullut lisäpalloja tähän keskusteluun. Vähän muutamia kysymyksiäkin nostettiin. Että siellä on ollut linjoilla, huomasin, niin siellä on ollut työnvälityksen ja valmennuksen ja koulutuksen ammattilaisia, on konkareita itseään siellä linjoilla ja monia asiantuntijoita, jotka on halunneet tässä teemassa nyt kantaa kortta kekoon. Että on tosi kiva päästä vielä niihinkin materiaaleihin päästä tutustumaan sitten vielä tämän tilaisuuden jälkeen. Kyllä, ja voin sanoa, että siellä on tullut paljon kommentteja. Kaikkia kommentteja ehkä en ehtinyt nostaa. Joo. Poimittiin kysymyksiä mukaan, mutta siellä tosiaan on haluttu myös kommentoida ja siellä chatissa on sitten kaikki pystynyt tuota seuraamaan. No, mitä jäi erityisesti nyt mieleen meidän konkareiden ajatuksista? Mitä poimintoja nostaa sitten tähän esille? Erityisesti ei mieleen tämä tällainen ehkä armo ja myös se vastuu, minkä voi konkari itse ja ehkä myös vähän se työnantajakin ottaa huomioon tässä teemassa, että tavallaan jokainen voi tehdä tässä asiassa jotain hieman paremmin ja tarkkailla sitä omaa toimintaa ja tulokulmaa ja asennetta. Ja sitten oli mukava kuulla tämä ehdotus tästä tällaisesta polveilevasta urapolusta, eli kaiken ei tarvitse olla aina portaita ylöspäin, vaan jokainen voi sitä omaa polkua vähän miettiä itselleen sopivaksi, miettiä minkälaista osaamissuuntaa haluaa ottaa ja tavallaan, ja just sitäkin oli kiva kuulla tätä, että voi myös pysähtyä siinä työnhaun paineessa, että siellä jonkun verran linjoilla chatissa kuuli kommentteja ja huolta siitä, että se rekrytointiprosessit on tänä aikana pitkiä ja on hankala päästä haastatteluihin ja on vähän sellaista epätoivoa ja motivaation puutetta siinä vaiheessa, kun prosessit kestää, niin just sitä armoa ja rauhaa myös siihen omaan tekemiseen. Ja sitten se, että olisi hyvä sitä omaa osaamista ja rekrytointiosaamista päivittää jo silloin, kun ollaan töissä, eli ei välttämättä jäädä odottelemaan sitä huolen hetkeä, vaan nimenomaan ollaan vähän etupeltoa jo tässä valmiina. Kyllä. Joo, todella monta hyvää konkreettista juttua ja varmaan ajatuksia herättäviä asioita just tuohon, että työnhakukin on muuttunut, mitkä ne työkalut ja mitä tänä päivänä vaaditaan, niin kaikkia tällaisia pystyy saman tien vaikka alkaa pohtia, miten itse näitä juttuja parantaa. No, konkareiden työllistymisen vahvistamiseen siihen on rahoitettu hankkeita ja muitakin tällaista kehitystoimintaa ja ympäri Suomea. Millaista kehitystä tämän suhteen nyt tapahtuu, mitä on käynnissä ja mitä on vielä tulossa? No nythän tämä jo mainittiin, esimerkiksi tämä Vantaan Kohtaanto 50+-hanke, joka on tosi ansioitunut. Ja sitten Miina Sillanpää ja Vate-säätiöillä on tämmöinen Konkarit töihin-hanke, joka on nimenomaan yli 55-vuotiaiden miesten työllistymistä edistävä hanke. Tulevaisuuden työmarkkinat-hankkeella niin meilläkin käynnistyy tänä vuonna 3 alahanketta tässä konkariteemassa. Eli mekin päästään sitten tässä asiassa tekemään yhteistyötä näiden hanketoimijoiden kanssa ja niistä sitten kyllä tiedotetaan myöhemmin lisää. Eli tämä Tulevaisuuden työmarkkinat-hanke, miten tämä jatkuu? No meillä sitten toki, toiminnassa tulee olemaan jatkossa, niin järjestetään toki tapahtumia eri teemoista. Tullaan myös muita kohtaantoteemoja nostaan tarkasteluun. Eli tänä vuonna sitten tullaan erityisesti järjestämään tapahtumia liittyen työelämän vastaanottavuuteen ja työvoiman liikkuvuuteen. Sitten meillä ilmestyy loppukesästä tällainen ihan podcast-sarja, jossa jokaisessa jaksossa käsitellään yhtä meidän hankkeen valtakunnallista alateemaa. Ja toki sitten alueellista ja valtakunnallista verkostotyötä tehdään hankkeiden ja muiden sidosryhmien kanssa. Jos haluaa pysyä kartalla ja kun haluaa pysyä kartalla, mitä kaikkea te teette, niin miten se parhaiten onnistuu? No siellä varmaan chatissa olikin jaossa jo näitä linkkejä, mutta kannattaa ottaa seurantaa meidän LinkedIn ja sitten toki meidän verkkosivujen kautta jaetaan tietoa. Ja sitten voi liittyä meidän hankkeen sähköpostilistalle, jonne kyllä sitten laitetaan sitä kautta kans infoa kaikille kiinnostuneille. Loistavaa. Kiitos Minna. Kiitos.
Ja kiitos kaikille teille, jotka seurasitte tätä meidän lähetystä tänä päivänä ja laitoitte mahtavia kommentteja ja kysymyksiä. Ja tietysti kiitos meidän panelisteille vielä kerran oikein antoisasta keskustelusta. Kaikki tähän tilaisuuteen ilmoittautuneet saavat lähetyksen jälkeen sähköpostiin tällaisen palautekyselyn. Toivomme siihen tietysti vastauksia. Tätä voidaan kehittää eteenpäin. Ja sekä tässä kaikki materiaali, jonka näet tässä lähetyksessä, tulet saamaan senkin sitten sähköpostiisi ja muutakin materiaalia sinne on Kyllä joo, kaikkia materiaalia ei saatu tähän lähetykseen mahtumaan, eli tietopaloja on paljon lisää vielä tarjolla. Eli tuhti tietopaketti on tulossa. Joo. Ja myös lähetyksen tallenne tulee tekstittämisen jälkeen sitten saataville Tulevaisuuden työmarkkinat hankkeen nettisivuille sekä Uudenmaan ELY-keskuksen YouTube-kanavalle. Mutta nyt omasta puolestani haluan toivottaa oikein hyvää kevään jatkoa. Kiitos seurasta ja moi moi. Kiitos. Avaimia kohtaannon kehittämiseen.